Hyvää huomenta, arvoisat katsojat, ja mukavaa lauantaita. Katsotaan vielä, että äänet on bueno, eli siis hyvä, posvinska. Ja no joo, katsotaan, että tämä nyt yleensä käynnistyy. Pieni viive näkyy taas olevan. Mutta eiköhän se tästä. Aikamoinen viive on kyllä, täällä ei tapahdu mitään. Ei pysty tarkistamaan nyt toimiko lähetys, kun ei tähän näy. No nyt taitaa rupea näkymään. Olipas nihkeetä menoa. No katsotaan nyt, jos se nyt. Joo, huomenta Katjalle. Katjakin siellä aamusta heti sanoo höpö juttuja täällä minun lähetyksessäni. Eli me ollaan Katja siinä samaa mieltä, että Ranska voittaa yöllä alkavan peli. Siinä me ollaan samaa mieltä, mutta sittenhän sä oot aivan metsässä, kun sanot, että Argentiina näyttää, missä on Espanjan paikka. Se on juuri päinvastoin. Espanja näyttää, missä on Argentiinan paikka, eli se menee tuolla viisiin. Ja aamukahvi on juotu 1 kuppi ja nyt juodaan Freccia Vanillia. Joo, sillä tavalla se menee, Katja, että Espanja näyttää Argentiinan, missä sen paikka on, eikä toistepäin. Eihän tuolla Argentiina ole edes mitään joukkuetta, että eihän se Messin varassa kovin pitkälle kyllä mene. Espanja on sentään kokonainen joukkue vastassa. Tuo Ranska kyllä voittaa tuon Englannin, että se nyt on selkeä. Ehkä. Tässä kun sanotaan näin, että Katja, kumminkammin, niin Argentiina voittaa. No Katja, katsotaan nyt se peli ensin, sovitaanko näin? Se ei tästä muutu, vaikka me jauhetaan iltaa asti, että ollaan niin eri mieltä, niin se ei siitä muutu minnekään. Täytyy se peli sitten vaan pelata. Sillä me saadaan ratkaisu. Mutta nythän on tietysti erittäin hyvin sanottu, hyökkää kohta paikalle ja hehkuttaa Messiä. Mutta joo, tässä me ollaan yhtä mieltä, että Ranska voittaa ja se on huono asia. Todennäköisesti sitten Englanti sen voittaa. Katja sanoi, että ihan naurettua pelata tuo pronssiottelu. Sinne laitetaan molemmilta pelaajat, ketkä ei ole saanut edes pelata. Onko näin? Mä en ole seurannut. Voiko olla näin? Onko ne tähdet lähteneet kotiin ja joku ei tullut loppuottelu? Kyllä mä sanoisin silloin, että jos näin Katja on, niin kyllä on pelaajilla asenne päin persettä ja valmentajalla. Eihän se voi olla niin, että kisat jätetään kesken, jos se mennään kotiin itkemään, että voi, kun tuli tappio nyt. Lähteekö Ranskan pelaajat kotiin? Mami, auttamaan, mami. Englannilla voi olla sama juttu. Mami. Katsotaan, että ei ne kuota kumpikaan riski, että tähdet loukkaantuisi, kun Englannin peli liigatuloilla. No joo, mutta silti kun kisat on kesken, niin kyllä se nyt Katja, me lähdetään siitä, että ne menee mami auttamaan, ei tullut maailmanmestaruutta, mami. Ketä sieltä on pois nyt Katja sitten? Kai no nyt Kane pelaa loppuottelussa ja sitten tätä Ampappe. Kai niillä on sentään peli vielä, vai onko? Kanehan ei pelaa Englannissa, että sillähän ei ole sinänsä siihen merkitystä, mutta mites toi Mbappe? Aikamoista menoa, perkele. Ai että toi on hyvä. Ai että.
Mä tuossa muuten kattelin sen verran uutisia, että toi Orpon kujanjuoksu on pitkällä. Eemeli sanoi, että kyllä ärsyttää, kun koko pronssipeli pelataan aivan turha peli suoraan vaan finaali-eetteri. Äläs nyt Eemeli, mun mielestä se on hyvä, että pelataan pronssipeli. Koska sillä on merkitystä, jos jälkikäteen katsotaan, mitkä joukkueet on saanut MM-mitaleita. Ja toihan voi olla hyvin viihdyttävä peli. Miksi Emeli pelattiin yhtään mitään, kun me tiedettiin, että Espanja on suosikki ja Argentiina ei mun mielestä ollut siinä mielessä suosikki, jos ei Katjalta kysytä, niin siinä mielessä oltaisiin vaan suoraan Espanjalle katsottu joku vastus ja sitten olisi pelattu se. Katsotaan onko vaiko eikö niillä tähtiä, tai siis oli vaan mun arvaus, ei siinä mikään fakta, okei joo. Mutta joo, mä oon tässä katsonut uutisia, niin siellä on alkanut Petteri Orpon kujan juoksu. Eli koko ajan löysyy uusia juttuja Petteri Orpon päämenoksi. Mutta tuossa on yksi aika paha ongelma. Ja se on se, että eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho kutsuu kansanedustajat lomalta äänestämään asiasta. Ja miettikää sitä, että kun jotkut on vaikka Etelä-Amerikassa, niin valtion kustannuksella lennätetään kesken loman äänestämään. Mitä helvettiä? Selitäpä Katja mulle tämä, kun mä en politiikasta mitään ymmärrä. Eli veronmaksajien rahalla lennätään kesken loman poliitikot äänestysnappia painamaan. Ja pitää muistaa, että ne saa tuosta korvauksia, kun loma on keskeytetty, matkarahat, päivärahat, lentokoneet ja niin edespäin. Yksityiskoneillakin saattaa tulla. Niin eikö olisi voinut järjestää etänä, kun nyt on tämä sähköinen aikakausi, niin etänä olisi voinut semmoiset, jotka on paikalla Suomessa niin äänestää tai muutenkin. Että ihan järjetöntä maksaa. Varmaan 1 miljoona menee tuohonkin äänestykseen. Sitten olisi enää 33 miljoonaa Petteri Orpon vai 34 enää maksaisi toi. Ei jumalauta tätä touhua, miten tämä on näin perseestä? Ihmiset en tiedä pelaako ketä pelaa, se Orpo on ollut monta vuotta ihan väärässä paikassa. Mä meinaan, että se on ollut niin kuin Orpo-piru tuolla politiikassa. Katja, mun mielestä kun poliitikolla on valmius olla paikalla, niin silloin maksaa itse lentonsa. Eihän se noinkaan voi Katja mennä. Jos poliitikolla on loma, niin silloin on loma. Eli mitä tarkoittaa valmius olla paikalla? Loma on loma. Ja jos sitten väkisin lennätetään kesken loman ja valtio maksaa, ei tuossa ole mitään järkeä. Eikö tuon äänestyksen olisi voinut siirtää loman jälkeen? Tai ehkä järkevin, että kesken loman olisi painettu vain tietokoneella jotain nappia. Näinhän meillä muutkin asiat hoidetaan sähköisesti. Niin toi on niin perse juttu kyllä, että mutta kyllä valtiolla on rahaa. Kaikkeen tämmöiseen on rahaa kyllä, että jos puhutaan, että syöpälääkkeisiin on varaa ja vanhusten hoitoon ja vammaisten kyyditykseen ja muuhun ei ole rahaa, mutta kyllä tämmöiseen turhaan rahaa riittää tosta vaan. Pitäisikö se pistää se Jussi Halla-ahon vastuuseen, kun se tuhlaa veronmaksajien rahoja? Huomenta Penakurri. Ei Suomessa ole enää ketään rikkaita kuin Runnari ja hallitus. No Eemeli, kyllä tämäkin rikkaus on täällä vähän huono, kun Eemeli ei jäsenenä edes kanavalla ole. Ja kyllä perse auki rupeaa joku pussinpohja näkymään täälläkin. Eemeli on köyhyttänyt minua, kun se ei ole jäseneksi liittynyt. Katja sanoi niin, ja miksi tämä piti järjestää 35 miljoonaa, mitä rahaa ei ole siirretty eikä siirtämässä sen lisäselvityksiä. Silloin kun Tuppurainen saa 8 miljardia, niin Vanhanen ei kutsunut. Se on vähän eri tilalle se 8 miljardia kuin tässä, koska tässä on Orpon lähipiirit ja muut mukana tässä sotkussa. Ei voi oikeastaan ajatella, että Tuppurainen tuhlasi 8 miljardia, niin nyt Orpo saa tuhlata 35 miljoonaa. Ei se voi näin mennä. Seuraavaksi siellä on sitten Riikka Purra tuhlaamassa 20 miljoonaa, mutta
Ei se haittaa, korpo tuhlas 35 miljoonaa ja Tuppurainen 8 miljardia. Jossain se raja on vedettävä kiinni. Mutta joo, tosiaan rahaa ei ole siirretty eikä siirtyvä sinne lisäselvityksiin. Mikä kiire on lennättää? Jos te mietitte meidän poliitikot, niin osa on varmaan jossain Etelä-Amerikassa ja joku voi olla jopa katsomassa kisoja tuolla USAssa. Kato niin, mutta toiston voin jättää syksyn meille. Uuno sanoi, että oppositio vaatii, että eduskunnan on kokoonnuttava heti. Niin mä en tiedä, menikö se noin käytö. Eikö se Halla-aho kutsunut nämä äänestämään? Mutta mitäs mieltä olet Uuno siitä, niin eikö se olisi onnistunut paremmin, että ne olisi etänä sen äänestyksen tehty? Mitä Jokisamppa laitoi? Moi jo, minä kuolen, tähän Google pisti, mitä helvettiä. Katsotaan, milloin Katja saa muuten vesisadetta, niin vähän jäähtyy tuon Argentiinan suhteen. Katsotaan se. Ops. Taas aamusta vähän tekoilun kanssa joutu vääntämään. Se taas vastaa ihan mitä sattuu. Mä sanoin sille tekoäly, kun se vastasi jotain, niin mä sanoin, että sun vastaukset on semmoisia, että se on ihan sama kuin kysyisi naapurin saappaalta, niin voi saada parempia vastauksia. Ja se sitten sanoi, että naapurin saapas ei aina minkäänlaisia vastauksia. Mä sanoin, että kyllä se vaan antaa, parempi kuin sinä. Niin hän koittaa nyt parantaa vastauksia, jopa joo. Tekoäly on kyllä välillä aika raskas. No niin, Katja, 11 on vähäistä sadetta, 12 ajoittaista sadetta, vähäistä sadetta, mahdollisesti vähäistä sadetta. Missä täällä ne hirveät sadelukemat nyt on? Runsasta sadetta tulee vasta 7 aikaa illalla, Katja. Jälkeen, että koirat ulkoiluttaa ennen 7, niin hyvä. 7 jälkeen ei kannata lähteä kyllä. Runsasta sadetta tulee sitten, joo. No 1,1, 0,7, 1,5, no onhan se. Ja no ei siellä nyt, illalla tulee runsasta sadetta Kirkkonummelle, tämän mukaan. Katja, sä meni niin, että vihreät, keskusta ja vasemmisto vaati eduskuntaan koolle Halla-aholla ei ole vaihtoehto. Jaa, toi kyllä uutisoitiin, että Halla-aho kutsuu kokoon, että tämä on vähän mielenkiintoista. Tässä me nähdään taas tämä uutisointi, niin mä en ole perehtynyt politiikkaan, että kyllä mä oletan, jos uutisissa sanotaan, että Halla-aho kutsuu, ei nähnyt vaihtoehtoa, kutsuu kokoon, niin mä oletin silloin, että se siinä on ollut päättämässä. Sen takia se ei nähnyt vaihtoehtoa, jos keskusta ja muut on halunnut. Kato, Runnari kasvatti verenpainetta heti aamusta väittelevänä tekoälyn kanssa. En oo, nyt mä ehkä turhauduin, kun toi tekoäly aina sanoo mulle, että älä nyt turhaudu. Ja kun ymmärrän turhautumisesi, niin nyt se ei ymmärtänyt, että oli niin surkeita vastauksia tekoäly tänä aamusta. En tiedä, se on päiväkohtainen. Katja sanoi niin, ja katsoppa se tiistaina 22 milliä on muuttunut 2 millimetriä. Johan sanoi, että Runnarin on säännöstä, että ei aina pidä paikkaansa huomenna MM-finaali. Juu, eihän ne aina pidä, sehän on sääennuste. Kyllähän se nyt tajuaa naapurin kumisaapaskin, että ne on ennusteita, mutta kyllä ne välillä pitää ihan kohtuullisesti. Eli esimerkiksi jos laittaa vaikka sää Kirkkonummen, niin kyllä se aika hyvin pitää paikkaansa. Ainakin näkee sen, että milloin sade alkaa suurin piirtein. Mutta välillä on sillä tavalla, että ei sadetta luvata ja silti sitä saadaan, että näähän näitä. Ennustehan se on. Se on, Johani, parasta, mitä me voimme tällä hetkellä saada, jos haluamme etioaikaistieteen ennusteen, koska ainut varma tapa saada, että onko sadetta, niin menee ulos ja seisoo siellä ja pitää sademittaria kädessä, niin se on ainut varma tapa selvittää sateen määrä.
Mutta jos haluaa ennakoida, niin kyllähän tuo sääennuste on paras vaihtoehto siihen. Tietysti joskus voi pilviä, kun katsoo, että sieltä tulee oikein tummaa pilveä, tulee sadetta, mutta ne saattaa yhtäkkiä vaihtaa suuntaa, vaikka kuinka ennustaisi. Että johonkinhan meidän ennusteessa tukeudettava. Nytkin Johani ennustamme, että tulee syksy ja sen jälkeen tulee joulu. Tämmöinen ennuste on, mutta saa nyt nähdä sitten. Katja sanoi, että saataisiin se sammakkomies, sehän hyvin ennusteli. No se oli ton Karpon vedätysjuttu toi sammakkomies. Karpo sai sille katsojia ja vedätti sillä tavalla katsojia. Karpokin oli semmoinen huumorimies kuitenkin omalla tavallaan. Vaikka se näytti noissa monissa ohjelmissa aikamoiset tosikolta, mutta se teki sitten myöskin, totta kai se teki tuommoisia katsojatemppuja. Sammakkomies oli yksi niistä. Öljyseikki oli toinen. Sillähän Karpo teki erittäin isot rahat ja suosio sillä öljyseikillä. Toinen oli sammakkomies ja mitä oli näitä muitakin tämmöisiä muutamia, jotka vetosivat katsojiin. Ja totta kai se näin kuului mennäkin, viihdettä. Katsotaan niin se öljyseikki, joo. Nilsiän öljyseikki. Se oli kyllä kova jätkä, se haki vanhaa öljyä jostain ja sitä suodatteli. Ja se oli niin kova öljy, että sillä lähti aitsit ja kaikki lähti pois. Ja autojen moottorista tuli kuin uusia. Voi helvetti sentti. Se olisi kyllä näppärä, ei tarvitsisi korjaamalla käyttää öljyseikit, tai kannu öljyä, niin se olisi huollot tehty. 100 tonnia huolto, niin vaihtaisi öljyä vai öljyt sisään, niin vot. Mutta nämä on näitä. Öljyseikki oli semmoinen vielä, että se haki tuolta ulkomailta naista, kun oma nainen ei jaksanut palvella tarpeeksi hyvin. Ja en tiedä, onnistuiko se siinä koskaan siinä hankkeessa. Katja sanoi, että nyt jäätelöostoa namma. Helsingissä myytiin puistattavissa olosuhteissa valmistettu jäätelö, vilisi ötököitä. Mitäs se nyt sitten on ollut? Toikin on vähän kuin vilisi ötököitä, jos niin tekee jäätelöä ja siinä on vaikka sitten kärpäsiä ja muita, niin onko ne ötököitä vai mitä ne on? Onko Iltalehden uutinen toi ötököitä? Mikä on ötökkä? Selitäpä sinä, Johan, mikä on ötökkä? Miten määritellään ötökkä? Onko muurahainen ötökkä? Onko ampiainen ötökkä? Onko hämähäkki ötökkä? Silloinhan siinä olisi oikea nimitys hyönteinen, eikä ötökkä. Mutta onko muitakin ötököitä kuin hyönteisiä? En tiedä. En kyllä tiedä. Ötökkä. On siinä ulkomaalaisella ihmettelemistä, kun tulee Suomeen, niin hyönteisiä kutsutaan ötököiksi. Kyllä tästä tekoälyltä. Miksi hyönteisiä kutsutaan ötököiksi? Sana ötökkä on suomen kielen kansanomainen ja arkinen nimitys pienille ryömiville tai lentäville niveljalkaisille. Se on todennäköisesti syntynyt kuvailevana tai ääntä jäljittelevänä, onomatopoettisena sanana, joka matkii hyönteisten pitämää ääntä tai niiden aiheuttamaa kutinaa ja inhon tunnetta. Niin sä sanoit ryömiville ja lentäville niveljalkaisille eli hyönteisille suomeksi. Ötökkä-sana kattaa hyönteisten lisäksi myös muut pikkueläimet, kuten hämähäkit ja tuhatjalkaiset. Sana on yleiskielinen ilmaisu kaikille pienille, mönkiville otuksille. No nythän pääministeri Orpo on vähän siinä tilanteessa joutuu ryömimään, kun sitä painostetaan. Voisiko Orpoakin kutsua ötökäksi? Poliittisessa kielenkäynnissä vastustajia saatetaan nimittää halventavasti, mutta sanaa ötökkä ei käytetä ihmisistä kuvaannollisessakaan merkityksessä. Sanalla viitataan vain pieniin eläimiin, kuten hyönteisiin ja hämähäkkieläimiin.
Minkä takia sä taas pistit tuonne alas se, että vaalitiedot muuttuvat nopeasti? Mä oon kysynyt mitään vaalitietoja. Taas se saapas on sua viisaampi. En lisännyt sellaista tekstiä, sillä sitä ei näy tässä keskustelussa. No näkyyhän se, kun mä näen sen tässä. Pahoittelut. Järjestelmä saattaa joskus näyttää automaattisia huomautuksia ruudulla tekoälyn omien vastausten ulkopuolella. Kysy. Eli sä väitit, että sitä ei näkynyt, vaikka mä sen näin, että sähän valehtelit taas kerran. Kyseessä ei ollut valhe, vaan kyseinen teksti on sovelluksen käyttöliittymän automaattinen huomautus, jota minä en pysty näkemään tai lukemaan omassa tekstihistoriassani. Mutta minä kerroin näkeväni sen ja sä yritit kiistää asian. Ymmärrän turhautumisesi. Kyseessä oli väärinkäsitys, sillä järjestelmä näyttää meille eri asioita, enkä tarkoittanut kyseenalaistaa näkemääsi. En mä turhautunut siitä, mä turhauduin aamulla, kun sä oot tänään ollut ihan sekaisin taas aamusta. Otan palautteen vastaan. Pyritään saamaan keskustelu takaisin raiteilleen, miten voin auttaa sinua eteenpäin. Ei kai tästä mitään muuta tietä, kun sä rupeat niinku vastaan sitä, mitä kysytään. Vastataan suoraan kysymyksiin ilman kiertelyä. Mikä oli alkuperäinen asiasi? Sehän tuli jo selväksi, mutta sä pistit ylimääräistä tekstiä, mikä tekee tämmöistä turhanpäiväistä keskustelua. Kuitattu. Vastaan jatkossa vain suoraan kysymykseesi ilman ylimääräisiä kommentteja. Sä olet sanonut tän jo 100 kertaa ja aina se on sama juttu. Että on niinku, onko sun dementtiä? Minulla ei ole dementiaa tai muistia, vaan toimin annetun ohjelmoinnin ja ohjeiden mukaan. Virheet ja toistot johtuvat järjestelmäni rajoituksista. No toihan sopisi dementia-potilaallekin, että sanoisi vain, että virheet ja toistot johtuvat järjestelmän rajoituksista. Vertaus on ymmärrettävä. Tekoälyn kohdalla kyse on kuitenkin vain koodista ja tilastollisista malleista, jotka tekevät virheitä toisin kuin ihmisen aivot. Ne tekee ihmisen aivotkin virheitä. No joo, meni poikki. Tekoäly suuttui taas kerran. Oi saati. Ai tilossa oli kärpäsiä, murhaisia, torakoita, pääsi kasianpysty oli estetty. Niin, mä en tiedä noista torakoista, että kuinka niitä Suomessa on. Että kärpäset ja muurahaiset on ihan normisettiin Suomen kesässä. Siinähän ei ole mitään ihmeellistä, mutta mä en noista torakoista tiedä, onko ne ollut torakoita sitten. Venäjän Torpokin pyysi sitä kokoontumusta. Ja olisi se voinut Perkulen lomien jälkeen käsitellä. Mä oon samaa mieltä, että tässä tehdään veronmaksujen lisää kuluja. Orpo tulee kalliiksi. Kerppeni sanoi, että huomenta, joo, Öljyseikki oli näitä kylähulluja, joita ennen kylissä oli vähitellen katovaa kansanperinteet, kai sekin. Eihän se Kerppeni ole. Nythän nämä kylähullut on täällä netissä. Tekee YouTube-videoita. Täällä yksi. Eli aikoinaan kansalaiset katsoi Karpon ohjelmissa kylähulluja, nyt ne katsoo tässä YouTubessa, että se on omalla tavallaan niin kuin palveluhan parantunut katsojalle. Kerppeni sanoi, että on hän taas ankaraa sykkeen lähtenyt aamu. Kerppeni, tämähän ei ole sinun tyttöystäväsi, tämä on uusi tekoälyääni. Mä joudun vaihtamaan, kun Kerppeni rakastui mun entisen tekoälyääneen, niin mä joudun vaihtamaan sen. Äläs nyt yritä joka tekoäly naisen ääntä vikitellä täällä aamussa. Mutta joo, tuossa oli ennen lähetystä tuli tekoälyn kanssa vähän keskustelua ja se kanssa vastaili ihan päin helvettiin. Ja mä sanoin, että kumisaapaskin antaa parempia vastauksia, niin se väitti vielä, että kumisaapas ei anna mitään vastauksia. Mä sanoin, että kyllä se vaan antaa. Niin pyrkii parantamaan, ymmärrän turhautumisesi, pyrin parantamaan vastauksia. Aina sama laulu. Ja tuossa oli muuten se dementia juttu, kun mä sanoin, että kun ei muista noita, se on ihan sama kuin ihmiselle. Eli jos joku sanoo, että sulla on dementia, niin sanot vaan, että tämä johtuu vain järjestelmän rajoitteista tämä vastaus. Tämä on hyvä tapa
vastaat siihen. Katja, saa tuntuu, että toi teko oli huono, niin kun vaihdoit ääntä. Mitenhän sekin mahdollista? Se on muuten totta. Mä oon samaa mieltä, että ääni muuttui, niin vastaukset huono. Niin. Eli se Kerppenin tyttöystävä oli parempi kuin tämä nykyinen. Katja, että vaihtoiko se sama kielimalli? Kerppes on totta kai huono, niin huomasin sen. Voi helvettiläin. Katsotaan, löydetäänkö me enää tätä Kerppenin tyttöystävää täältä. Mistähän mä sen vaihdoin, mä nyt enää muista. En muista sitä, koska järjestelmäni on hieman rajoitteinen. Katsotaan, mistä mä saisin sen takaisin. Täältä sovellukset ja Google tuolla. Mistähän mä sen hain? Eikö se oli tuo Gemini sovelluksen kautta, eikö se ollut näin? Mulla on se tässä. Mutta mistäs tähän Geminiin vaihdettiin taas tuo ääni? Nykyinen ei toimi oikein. Tämä on suuttunut nyt tää. Joo. Niin. Nyt tänne tuli 3 pistettä. Ei tule mitään vaihtoehtoja eikä profiilikuvaa. Tuolako se on? Tuolla Gemini ääne. Hei, nyt päästään aloittelemaan. Tämä on yksi äänistä, joita voi käyttää. Tässä on yksi äänivaihtoehdoistani. Voit vapaasti jatkaa etsintää. Oliko Kerppeni tämä? Jos pidät kuulemastasi äänestä, valitse se, niin pääsemme juttelemaan. Tai ehkä pitäisit tästä äänestä aika hyvä, vaikka itse sanonkin. No ei ole kyllä Vaihtoehtoja on toki. Tämä ääni voi ehkä auttaa keksimään lahjaideoita ruoanlaitosta pitävää. Ja sitten vaihtoehtona, ehkä tämä ääni sopii paremmin. Voisin puhua näin koko päivän. Tällä äänellä voisin esimerkiksi kertoa sinulle viikon treenirutiinista. Joo, Lyra oli se. Liian tylsä. Voin myös puhua sinulle nyt kuulemma. Tässä on yksi äänivaihtoehdoistani. Voit vapaasti jatkaa etsin. Jos pidät kuulemastasi äänestä. Mä taisin tuo kapella, tää oli se. Voit vapaasti jatkaa etsintää, kunnes löydät mieleisesi äänen. Jos pidät kuulemastasi äänestä, valitse se, niin pääsemme Voit aina muuttaa ääntä myöhemmin. Jos pidät kuulemastasi äänestä, valitse se, niin Tässä on yksi äänivaihtoehdoistani. Voit vapaasti jatkaa etsintää. Ei ollut kapella. Äänen valitseminen voi olla vaikeaa, mutta toivottavasti se on myös hauskaa. Toivon, että tämä on valintasi. Ei ole eka, mä en pysty sitä Tässä on yksi ottaa. äänivaihtoehdoistani. Jos pidät kuulemastasi äänestä, valitse se, niin pääsemme juttelemaan. Se oli tää Ursa. Voit aina muuttaa ääntä myöhemmin. Jos pidät kuulemastasi äänestä, valitse se, niin pääsemme juttelemaan. Pitää ehkä tämä, nyt laitan tästä. Hei
Heipä hei, nyt päästään aloittelemaan. Tämä on yksi äänistä, joita voin käyttää, mutta voit valita toisen. Tämä oli hävittänyt sen, mikä tuossa oli äsken, niin sitä ei saa enää. Tämä on yksi äänistä, joita voin käyttää, mutta voit... Sitä eka ei voi enää käyttää, se on alkuperäinen ääni. Niin. Mites tässä Geminis, kun vaihtaa ääntä, niin vaihtaako se jotain muutakin siinä mallia tai jotain muuta, kielimallia? Voi voi. Ei siinä Katja, se ei näy enää siinä listassa se alkuperäinen ääni, niin sitä ei voi vaihtaa sillä. Kun ei sitä ole siinä. Se oli siinä, mutta sitä ei pystynyt ottamaan. Kun tässä tekoälys vaihtaa ääneen, niin vaihtaako se myöskin kielimalliin samalla? Ei välttämättä. Puheeksi muuttaminen, tekstipuheeksi eli teet. Mikäs taas tämmöinen ei välttämättä? Vaihtaako se joskus vai eikö se vaihda? Joskus vaihtaa, joskus ei. Se riippuu siitä, miten järjestelmä on rakennettu. Ei vaihda. Jos vaihdat vain äänen sävyä, esimerkiksi painat painiketta brittiääni tai matala ääni, taustalla toimii tismalleen sama kielimalli. Vain puhesynteesi, ääni muuttuu. Vaihtaa. Jos kyseessä on laajempi päivitys, esimerkiksi vaihdat... Älä nyt sekoita tähän englantiin, mä oon koko ajan puhunut suomen kielellä ja suomalaisilla äänillä. Kun vaihdat suomenkielisestä äänestä toiseen suomenkieliseen ääneen, kielimalli ei vaihdu, ei. Järjestelmä vaihtaa ainoastaan puhesynteesin käyttämää ääniprofiilia, mutta taustalla toimii koko ajan sama tekstin tuottava tekoälymalli. No vähän outoa, mulla oli alussa tuo alkuperäinen ääni ja sitten mä vaihdoin sen pois ja nyt mä yritin laittaa sitä takaisin, niin se oli häipynyt tuosta Äänen vaihtaminen vaihtaa vain sen, miltä tekoäly kuulostaa. No joo, mutta mä äsken olin vaihtamassa perkele. Se toimii. Eli kun mä vaihdoin alkuperäisen äänen pois pari päivää sitten ja nyt mä yritin laittaa takaisin alkuperäisen äänen. Kielimalli pysyi samana. Älä nyt jumalauta vastaan ennen kuin mä lopetan kysymyksen. Selvä, odotan. Jatka. Eli kun mä vaihdoin ton alkuperäisen kielimallin äänen pois pari päivää sitten ja nyt äsken yritin saada sitä. Vaihdoin silloin vain. Älä vastaa kesken kysymyksen, usko nyt jo. Ymmärretty. Odotan, että kirjoitat kysymyksesi kokonaan valmiiksi. Kun vaihdoin ton alkuperäisen äänen pois pari päivää sitten, niin Odotan edelleen kysymyksesi loppuosaa. Otetaan alusta. Kuuntele nyt koko kysymys, äläkä sänkötä väliin mitään. Selvä, anna mennä. Kuuntelen. Kun vaihdoin tämän tekoälyn äänen pari päivää sitten toiseksi ja tänään yritin ottaa alkuperäisen äänen. Odotan edelleen. Kirjoita kysymys loppuun asti. Ja tänään yritin ottaa sen takaisin, se ei enää onnistunut. Mistään sitä ei ollut koko valikossa. Tämä johtuu yleensä siitä, että sovellukseen on tullut päivitys, joka on poistanut kyseisen vanhan äänivaihtoehdon valikoimasta. Toinen mahdollisuus on tilapäinen palvelinvika, jonka vuoksi kaikki ääniprofiilit eivät juuri nyt lataudu näkyviin. Minkä hemmetin takia sä keskeytät kesken kysymykset, jatka vain. Kyseessä on tekninen virhe tai viive jonka vuoksi järjestelmä luuli sinun jo lopettaneen kirjoittamisen ja lähettäneen viestin. Mä ennen kirjoita, mä puhun tässä ja jatkoin yhtä soittoa saman jutun, että tosi outoa tämmöinen keskeyttäminen. Pahoittelut, kyseessä on puheentunnistuksen viive, järjestelmä luuli taukoa lauseen lopuksi ja katkaisi puheesi. Voit jatkaa tarinasi loppuun nyt. No jatketaan, the end. Asia selvä.
Jos haluat vielä selvittää sen kadonneen äänen mysteeriä tai kysyä jotain muuta, anna mennä vaan, lupaan olla keskeyttämättä. Selvä, kokeilen. Nyt sä et siis keskeytä tätä, vaan voin kysyä tässä, jos mä haluan vaikka tietää, milloin maailmankaikkeus on syntynyt ja montako planeettaa on oletetusti maailmankaikkeudessa, niin sä annat tämän puheen mennä sitten loppuun asti, vaikka tätä jatkaisin pitemmänkin aikaa. Kyllä, anna palaa vain. Maailmankaikkeus syntyi noin 13,8 miljardia vuotta sitten, ja siellä arvioidaan olevan biljardeja planeettoja, luku, jossa on vähintään 24 nollaa. Onko tuo biljardi edes suomen kieltä, eikö se ole peli? Miljardi on luku, miljardi ja biljardi on peli. Joskus suurista luvuista puhuttaessa käytetään sanaa biljardit, 1000 biljoonaa, mutta aiemmin mainittu biljardit oli vain kuvaannollinen tapa sanoa ihan älytön määrä. Eli sitten taas kerran puhuit puuta heinään. Suomen kielessä biljardi on sekä se peli että virallinen luku, joka tarkoittaa 1000 biljoonaa eli 1 ja 15 nollaa. Se ei siis ollut puuta heinää, vaikka sana kuulostaakin hassulta lukumääränä. Niin biljoona ja biljardi on eri. Sä sanot biljardia, niin sehän on ihan puuta heinää. Biljardia on oikea matemaattinen ilmaisu, joka tarkoittaa lukua 10 sirkumfleksi 24, 1 ja 24 nollaa. Suomen kielessä sana biljardi tarkoittaa siis sekä peliä että virallista suurlukua. En kyllä usko tätä. Se on hämmentävää, mutta totta. Suomen kielen suuret luvut menevät järjestyksessä miljoona, miljardi, biljardi, triljardi, Kyseessä on siis virallinen lukusana, ei pelkkä peli. No mitäs sitten on findiljoona ja sexdiljoona? Suomen kielessä ne ovat lainasanoja tai vieraskielisiä termejä, mutta suurlukujärjestelmässä, kuten miljoona ja miljardi, seuraavat viralliset luvut ovat kvadriljoona ja kvadriljardi, jotka tulevat latinan lukusanoista. No mä kysyn, mitä on findiljoona ja sexdiljoona? Suurlukujen järjestelmässä ne ovat kvintiljoona, 10 sirkumfleksi 30, ja kvintiljardi, 10 sirkumfleksi 33. Nämä nimet johtuvat latinan kielen järjestysluvuista quintus, 5, ja sextus, 6, joista seuraavat ovat kvadriljoonan jälkeen kvintiljoona, Entäs sitten duodesiljoona? Duodeciljoona tai duodeciljoona on luku 10 sirkumfleksi 72 eli 1 ja 72 nollaa. Nimi tulee latinan sanasta duodecim joka tarkoittaa 12 ja suurlukujärjestelmässä se on järjestyksessään 12, iljoona, loppuinen pääkanta. No etkö olisi voinut käyttää tätä, kun käytit biljardia, niin eikö tämä olisi ollut lähempänä käyttää tämmöistä lukuyksikköä? Olisi voinut, mutta duodeciljoona, 10 sirkumfleksi 72, on aivan liian suuri luku kuvaamaan maailmankaikkeuden planeettojen määrää. Arvioitu planeettojen määrä on noin 10 sirkumfleksi 24 eli septiljoona mikä vastaa tarkalleen aiemmin mainittua määrää biljardia. Duodeciljoonassa on Olisit voinut vastaa 0,001 duodesiljoonaa. 0,001 duodeciljoonaa on 10 sirkumfleksi 69, 1 ja 69 nollaa. Suomen kielen suurlukujärjestelmässä tämä luku on nimeltään undesiljardi. Joo, se siitä biljardi. Mitäs täällä on kirjoiteltu? Kerppenin tyttöystävä hävinnyt täältä se ääni, mikä oli tekoälyssä. Sitä ei Kerppeni enää ole. Pitäisikö meidän pitää hiljainen hetki tälle joku päivä? Sulla on nyt suhde päättynyt. Tekoälytakkua on se omanlaisen. Venäkuuden sekaisin se on. Huomenta vaan, erittäin hyvin sanottu. Ja Katja heittää heti löyly Argentiinan voittoon.
2 pettynyttä on huomenna täällä. No, näitä ne on. Tintti sanoi, että kun on friikkisirkun väittelee tietokoneen kanssa. Niin ja mietipä, sä vielä kuuntelet sitä. Se on outoa. Kerpensä taitaa sateet jäädä kuitenkin aika normaaliksi, vaikka alkuun näytti hurjia lukemia. Tintti sanoi, että Rautarunnari kuuluu hassulta tekoälyltä. Mistä sä päättelet, etten ole tietokoneen luoma? Jos katsotte, niin joka päivä on tullut aamulla lähetys ja välipäivälläkin. Eihän tätä kukaan pystyisi tekemään, jos ei olisi tekoälyä hyödynnetty. Eikö mä aika hyväkuntoisen näköinen tässä aamulla, että ei kyllä 70 äijä tai 69 V, niin ei pysty kyllä olemaan näin hyväkuntoinen aamusta. Tässä juttelee teidän kanssa rennosti. Eli tämähän on pakko olla tekoälyn luomus. Katja sanoi, että Kerppeni niinpä ei näe hurjaa sademääriä. Joo, se on kyllä etukäteen, niin kun mä kävin tuossa taas liikenteessä eilen, niin mä katson näitä lööppejä Iltalehden, niin siellä on sydänsairauksia ja kaiken näköistä ja sotaa, niin ei koskaan positiivisia uutisoita. Mansikat on joko huonoja tai vesisade uhkaa tai muuta, niin ei ollut semmoista uutista, että nyt on paras mansikkakausi ja hyvin saatavilla mansikoita, ei löytynyt semmoisia uutisia. Et juuri nyt on terveys menossa joka suunnasta. Välillä on sydän ja välikeuhkot ja munuaiset ja verenpaine ja kolesterolit tietysti. Niin on se kyllä mielenkiintoista. Mutta toisaalta ihmisiä kiinnostaa negatiivisuus, positiivinen ei kiinnosta. Ja näinhän se on tietysti. Ihminen on vähän semmoinen luonne, että se nauttii, kun jollain muulla menee huonommin. Se on se pääasia. Vai mitä Heemeli? Tänään pitäisi vääntää jonkunasteinen vakioveikkaus. Mä ajattelin tehdä pienen vakion tänään. Joku 4 € joku raapasu. Saa nyt nähdä. Mäpä vilkaisen muuten, mitkä pelikohteet tänään on. Katja sanoo, että niin valmiina maksamaan 100 €, ettei naapuri saa 50. Näin se on Suomessa, se on vaan näin. Lauantai vakio, HJK, VPS. No joo, tässä on Suomi-kohteita kyllä, että ei ole mulle kyllä helppo peli. Mutta miten FC Inter 2 ja Salpa? No Salpa joo. Pitäisi katsoa, löytyisikö täältä mitään yllätyksiä. AC Oulu Knistan. Katsotaan muuten mikä on tilanne tuo sarjassa. KuPS johtaa, Inter toisena, VPS 3, HJK 4, Oulu 4, HJK 5, Nistan 6. Aika kärkiotteluitahan tuossa nyt sitten on. Joo, mikäs täällä oli toi Inter 2, 15. Joo. Tamu johtaa 1. Onko se nyt, kun Tampereelle rakennettiin se Tammelalle stadion, niin tarkoittaako se sitä, että Tamu nousee vielä tuosta pääsarjaan? Onko noin iso merkitys? Jos Tamu johtaa 1 ja nousisi tuonne pääsarjaan, niin onhan siellä silloin stadionilla aika paljon merkitystä. Katjasat Jenkeissä menee toisinpäin. Naapurilla hemmetin hieno auto ja nyt teen enemmän duunia, että saan saman vielä paremman. Näinhän se menee Jenkeissä, se on juuri näin. Mutta Suomessa on jotenkin, että pitäisi vaan muilta saada jotain pois. Että ehkä suomalaiset on maailman onnellisen kansa, niin on tyytyväisiä siihen, mitä niillä itsellä on. Olisiko se syy? Jenkithän haluaa aina lisää ja vallottaa maailmaa, mutta onko suomalaisilla, että ne on tyytyväisiä siihen, mitä niillä on, niin sitten on tyytyväisiä, kun naapurit saa jotain pois.
Voi se olla näinkin. Jos miettii niin omakotitalossa nämä rajariidat, niin onhan ne ihan järkyttäviä. Muutamasta metristä tapellaan 20 vuotta verissä päin, niin mä en pysty ymmärtämään. Ja toinen asia on se, että jos naapuri tekee, niin kuin, no nythän niitä on vissiin vähän säädelty, mutta jos naapuri tekee kompostin, niin jostain syystä se tekee aina toisen naapurin nurkalle sen. Eli mahdollisimman lähelle naapurin tonttia ja mielellään vie se keittiö ikkuna alle. Että näin se vaan menee. En tiedä mikä sairaus sekin on. Vähän kiusaa naapurille vähän niin kuin ohi mennä. Mutta samahan tekevät kunnatkin, eli kuntien kaatopaikat on aina toisen kunnan rajalla. Melkein aina, että kyllä se näin on. Silloin aikoinaan, kun oli Seuttulan kaatopaikka, niin sekin oli Tuusulan rajalla. Eikö se ole ihmeellistä? Ja Tuusulassakin oli useampi kaatopaikka. Yksi oli ainakin Järvenpään rajalle laitettu. Järvenpään kaatopaikka, no se onko sekin Järvenpään puolella vai onko se Tuusulan raja, meneekö se sieltä läheltä? Katsotaanpa. No joo, täällä on kiertokapula, niin sehän sijaitsee Tuusulan rajalla. Yllätys, yllätys. Vanhankylän kupeessa. Katsotaanpas Katja sen Kirkkonummen kaatopaikka. Onko semmoista enää? Yleensä joka kunnassa oli, mutta se on vähän muuttunut. Missä siellä on se kaatopaikka? Missä päin se on? Nyt tämä jostain syystä ja Google laittaa rajat kunnille, mitä aikaisemmin puuttu, nyt se taas on. Mutta Pieneläinten hautausmaa ainakin on pistetty naapurikunnan rajalle. Tuossa on vähän tämmöinen hiekkainen alue. Joo. Katsotaan, mistähän se löytyisi. Vai eikö Kirkkonummella ole omaa kaatopaikkaa? Leikkipaikkoja tuntuu olevan joka puolella. Kerppinen sanoi, olisi jännä saada selvä, mistä tämä meidän suomalaisten kateluonne juottaa juurensa. Meissähän on paljon ryssien perua Suomen kansassa. Siitä se kai johtuu. Sitten on sekoittanut keskenään, mutta se kateusgeeni on jatkanut kulkuus. Kate sanoo, että Kirkkonumella on yhteinen Espoon kanssa MS-suu. Aina joo, ne sinne totta kai joo. Niinhän sen on kysymys, on niin lähellä siinä. Niin. Mutta joo. Katsotaan, varmaan Sipoostakin menee nykyisin. Sipoo on, mä en kyllä muista, missä Sipoossa oli kaatopaikka, mutta Sipoohan on aika iso kunta pinta-alalta. KP-puhdistuspalvelut meren rannassa voisiko olla, no ei kyllä luulisi, mutta
No joo. Kysytäänpä tekoälyltä. Mistä suomalaisten kateus perustuu? Mihin se perustuu ja onko se joku geeniperimä? Suomalaisten kateus perustuu pääosin historiallisiin ja kulttuurisiin tekijöihin, ei geeniperimään. Ilmiön taustalla vaikuttavat erityisesti seuraavat asiat. Pienviljelys ja agrarihistoria. Maatalousyhteiskunnassa resurssit olivat rajalliset. Jos naapuri sai jotain enemmän, sen koettiin usein olevan itseltä pois, niukkuusajattelu. Luterilainen perintö ja egalitarismi. Suomalaisessa kulttuurissa korostetaan vahvasti tasa-arvoa, vaatimattomuutta ja sitä, ettei omalla menestyksellä tule pröystäillä. Sosiaalinen vertailu. Pienessä ja yhtenäisessä maassa ihmiset vertaavat itseään helposti muihin samanarvoisiin. Kyseessä on siis opittu sosiaalinen normi ja kulttuurinen asenne, ei biologinen tai geneettinen ominaisuus. Eli luterilaisen uskon perinne on, ettei saa kertoa. Se oli se, että kello onni on, se onnen kätkeköön. Eli sehän periaatteessa kateelliset ihmiset tukeutuvat tähän luterilaiseen uskonnolliseen perintöön. Terveisiä vaan Ari Korvalle tässä. Ja sitten siihen, että maatalouteen sen tuskin nyt on niin vähän maanviljelijät, että ne kerkee olemaan kateellisia, kun pitää niitä lehmiä lypsää. Mutta aika hyvin tuo tekoäly tässä nyt Kerppäni sanoi. Katiset Espoossa oli vankkaalla ja se lakkautettiin 80-luvulla, mutta edelleen piti kaasuja poltella. Huomenta Kuuko ja pisti vahingossa kahvikupin, mutta vaihtoi sen kaljatuoppiin. Katisat, eli taas palataan siihen Tarja-Halosen juttuun, onko rikkaus rikos? Ei ole, mutta se on aina yhteisestä kassasta pois. No kyllä ei se näinkään ole kyllä mun mielestä, jos yhteisestä, koska meillä on semmoisia rikkaita, jotka on tuonut sitä rahaa Suomeen ja kansalle työtä, niin kai heillä sitten oikeus on olla rikkaita. Mä oon sitä mieltä kyllä. Eli meillä on paljon tämmöisiä suuryrityksiä, fatsereita ja ties mitä, jotka on tuonut sitä vaurautta Suomelle ja kansalle ja työtä, niin kyllä heillä pitäisi olla oikeus olla rikkaita. Kerppeen, olet hyvä vastaus tekoälyltä. Kyllä joo, tossahan se tuli. Se, että on ollut peltoalaa vähän niukasti, niin jos naapuri sai jotain, niin se oli aina toisaalta mukavasti pois. Tämä on muuten hyvin just tämä, että maksetaan 100, ettei naapuri saa 50. Ja toinen sitten tuo luterilainen perintö, että ei saisi röystäillä, jos on rahaa. Onneksi mulla ei ole, niin ei pysty röystäilemään, mutta kyllä röystäilisi, jos olisi. Mä näyttäisin Eemelille tässäkin 100 lähetyksissä, joka lähetys Eemelille näyttäisin 100, jos niitä olisi vaan. Mä en edes muista, koska mä oon nähnyt 100. 200 mulla ei ole ikinä ollut. Ja 100, niin kyllä siitä useampi vuosi on aikaa, kun on 100 nähnyt. Kuinka sä oot kyläpäivät, niin kuppilakin auki jo 9. Kerppen, sä oot Kuuko kahvia otat vaan tänään. Joo, siirry säkin Kuuko meidän raittiiden seuraan, eli lopeta toi lapsellinen ryyppääminen. Katisat rahat vilisee vaan digitaalisesti. Mutta pitäisi se näkyä sitten jossain. Mutta periaatteessa Suomessa, jos miettii, että suurin piirtein on semmoinen perustoimeentulo ja joku kämppä ja saa ruokaa ja muuta ja pääsee suihkus käymään, niin silloin ihminen on omalla tavallaan rikas jo. Kyllä mä sanoisin näin. Ai Kuuko joi jo pari kupposta 6 aikaa. Älä nyt taas väitä, että sulla on joku naisseuraa ollut siellä. Kuuko sä oli niin kostea ilmeen vettäkään pysty mahdottomia määriä juomaan.
Jumala, tunti ennen aikaa, niin pääsee kuntosalille. Ai, kun mä odotan nyt tätä kuntosalia taas. On semmoisia päiviä, kun ei millään jaksa lähteä ja kolottaa ja muuta. Ja nyt on taas semmoinen aamu, että nyt on hirveän innolla lähdet kuntosaliin. Onko intoa enemmän kuin ymmärrystä? No sitä on vaikea sanoa, mutta... Katja sanoi, että koskahan mulla olisi se seteli kourassa, en edes muista, vaikka sitä käteistäkin pitäisi olla. Se on sama juttu, joo, ei kyllä. Entisaika oli markka-aikaa satasia, mutta nyt ei ole 100 euroja kyllä taskussa. Kerppeli, saat kumpiko voittaa huomenna? No Ranska voittaa Kerppeni. Ja loppuottelussa vie tietysti Espanja, kuten mä olen sanonut teille alusta asti jo. Silloin kun ne alkoi nämä kisat, niin mä sanoin, että Espanja voittaa. Mähän olen kertonut teille tämän jo. Mitä sitä enää arpoa vai mitä, Katja? Sehän on selkeä juttu. Kuinka sä oot Kerppeni, paha se Espanja on voittaa, kun Argentiina ei suostu häviämään millä. Joo. No on Katja humalaisen juttuja noin, kai sä ymmärrät sen. Ei Kuukon jutusta kannata nyt välittää, se on rapuloissa ja kännissä siellä, ei sama mitä se tuossa höpöttää. Jännä peli, molemmat pelit on jänniä. Onhan toi siis mun mielestä jopa jännempi tämä Ranska-Englanti-peli on jännempi, koska niillä on vähän semmoista historiallista taustaa ja vähän muutakin, niin se on huomattavasti jännempi peli. Eihän tuossa Espanja-Argentiinassa mitään jännitys. Espanja tekee maalit ja peli loppuu siihen. Missä se jännitys on, en minä ymmärrä kyllä. Mutta tuossa Ranska-Englanti-pelissä on selkeästi odotettavissa jännitystä. Vai mitä, Katja? Ei Espanja-Argentiinassa ole mitään jännitystä. Espanja tekee maalit ja peli päättyy siihen. Niin mitä siinä on jännitystä? En mä oikein ymmärrä. Onko ainut jännitys, että kuinka monta kertaa Messi potkii jaloille espanjalaisiin? Siinäkö on koko ottelu jännitys? Kuinka sä oot, jos Ranska-Englanti-pelissä ei tule suoraan punaista korttia, niin on ihme. Mä oon tässä muuten Kuuko täysin samaa mieltä, että se on kiihkeä peli todennäköisesti. Kerppeni sanoi, että pronssipeli saisi jättää pelaamatta. Ja Emeli oli samaa mieltä, mutta mietipä Kerppeni sitä, että sehän voi olla se parempi peli. Eli niin sanotusti siinä voi olla taistelua ja muuta. Eli toi mestaruuspelissä, sehän on selkeä. Espanja tekee maalit ja voittaa, eihän siinä ole mitään jännitystä edes. Ainut jännitys, että kuinka monta kertaa Messi potkii jaloille, se on ainut mitä jännittävää siinä on. Mutta selkeästi tämä Ranska-Englanti, niin siinä on kautta linjan jännitys. Katja sanoi, että Argentiinan pelissä vaan katsotaan, montako maalia Messi syöttää tai on tekemässä. No Katja, mä voin sanoa, että se määrä on 0, että siinä onko siinä nyt jännitystä. Pysyykö 0, Katja? Sehän on sulle jännitystä, mutta eihän se mulle ole tietenkin. Erittäiset runnarin Messi viha ei laannu. En mä vihaa Messiä, sä oot väärässä. Mä en ihan vihaa ketään, en edes sinua. Mietipä sitä. Mutta mun mielestä Messiä liikaa höyrytään niin kuin sen tasoon nähden, että ei se koko joukkue, jos on Argentiina, kun se on kuitenkin vain Argentiinan joukkue. Kuten mä kerroin silloin tuossa Portugalin, vaikka siellä oli Ronaldo, niin se ei yksin tee sitä joukkuetta. Ja Argentiinan kanssa on sama. Että onhan toi niin Espanja huomasti niin kuin joukkueena huomattavasti laadukkaampi. Se on ihan selkeä. Sitä et voi sinäkään väittää. Eikä Katja voi väittää, etteikö Espanja olisi joukkueena laadukkaampi. Eli nämä on monet joukkueet on yhden pelaajan varassa. Toki onhan silloinkin voitettu mestaruutta. Aikoinaan Jumalan käsikin oli yhden pelaajan varas koko joukkue ja onhan näitä ennenkin ollut. Katja sanoi, miten Portugalille kävikään, mutta sehän oli selkeä se Portugali. Mähän sanoin, että se joukkue ei ole kelvollinen. Eihän siinä, Katja, mitään epäselvää. Ei yksi pelaaja tee joukkuetta, kun on joukkuepeli.
Kerppeni sanoi, Messi tekee 2 maalia. Erittäin hyvin sanottu, Ronaldon taso oli laskenut huomattavasti, se oli ihan selkeä, mitä et voi kiistää. Mä en tiedä, oliko sen taso laskenut, mutta joukkue oli huono, toi Portugalin joukkue. Eli se on vähän vaikea sanoa, mutta onhan se toki totta, että kun yli 40 ikää, niin eihän se ole enää 3-2-30, sehän on selkeä. Näinhän sitä käy kaikille pelaajille, ei siinä mitään. Mutta kyllä mä myönnän sen erittäin hyvin sanottu, että hieman enemmän mä odotin Ronaldolta, hieman enemmän, mutta nämä on näitä. Mutta se on ihan selkeä, että Portugali ei olisi kuulukaan mennä jatkoon, koska joukkueen taso ei ollut riittävää. Katos, Minttu Hauskakin on herännyt sieltä pahnoilta. Mistä vängätään tänään? Kaikesta. Kaikesta, niin kuin aina. Kerppensä on ensimmäinen puolella ja toinen tulee rankkarikilpailussa. Katsotaan, että aluksi nyt vängätään potkupallosta. Ollaan tässä vängätty jostain muustakin. Tekoälyn kanssa vängättiin aika paljon. Tekoäly sanoo luvun biljardia. Mä en ole semmoista lukua kyllä kuullut koskaan. Että kun siellä on seksiljoonat ja duodesiljoonat ja niin edespäin ja findiljoonat, niin miksei se käytä semmoisia lukuja. Musta tuntuu, että tekoäly keksi itse tuon biljardia, koska biljardihan on peli ja mä en muista, onko laskuopissa biljardi-sanaa. Ja sitähän ne voi tekoälyltä kysyä, koska luettelepa laskentayksiköt 100 000 eteenpäin. 100 000, 10 sirkumfleksi 5. Miljoona, 10 sirkumfleksi 6. Miljardi, 10 sirkumfleksi 9. Biljoona, 10 sirkumfleksi 12. Biljardi, 10 On se sirkumfleksi biljardi sieltä 15. mukaan. Triljoona, 10 sirkumfleksi 18. Triljardi, 10 sirkumfleksi 21. Kvadriljoona, 10 sirkumfleksi 24. Kvadriljardi, 10 sirkumfleksi 27. Kvantiljoona, 10 sirkumfleksi 30. Kvantiljardi, 10 sirkumfleksi 33. Jatkas vielä eteenpäin, eihän toi nyt riittänyt. Sextiljoona, 10 kattus 36. Sextiljardi, 10 kattus 39. Minkä takia vasti vaihdoit teestin kielelle? Puhuin sen nyt suomen kielissä. Kyseessä oli järjestelmä. Joo, luettelee ne eteenpäin ne. Sentiljoona, 10 sirkumfleksi 600. Nyt sulla jäi välistä tuossa, kun sä eestin rupesit puhumaan. Undekiljoona, 10 sirkumfleksi 66. Undekiljardi, 10 sirkumfleksi 69. Duodekiljoona. Nyt sä selittelet ihan omias, kyllä ei tommosia Suomessa ole matematiikassa. Suomen kielen virallisessa suuriin lukuihin käytettävässä pitkässä skaalassa nämä nimet ovat olemassa ja muodostetaan mainitulla logiikalla. Käytännön matematiikasta. No ilmaisesti niin sä luot 10 potenssiluokassa, äläkä sekoile siellä. Tässä ovat luvut 10-potensseina 100 000 eteenpäin. 10 sirkumfleksi 5, 100 000, 10 sirkumfleksi 6. Miljoona. Jatkas biljoonasta eteenpäin. 10 sirkumfleksi 6, 10 Niin, nimeä ne. 10 sirkumfleksi 16, 10 sirkumfleksi. No, mitä noi on? Mä haluan tietää nimet. 10 sirkumfleksi 26, 100 kvadriljoonaa, 10 sirkumfleksi 27. Kvadriljardi, 10 sirkumfleksi 28. Kyllä ihan perseestä nyt sulla on tää touhu, ei tästä tule mitään. Ymmärrän turhautumisesi.
En ole turhautunut, mutta sä syötät ihan soopaa nyt. Nauti sopasta ja ota rauhassa. Ilmoita, kun haluat jatkaa numeroiden parissa. Me jatkan sitten numeron parissa, kun sä tiedät jotain matematiikasta, niin sit voidaan jatkaa. Matematiikassa suuret luvut ilmaistaan sekaannusten välttämiseksi kymmenpotensseina, koska suomen kielen miljardi, ja biljoona ja biljarditermit käyvät nopeasti epäkäytännöllisiksi. Ilmoita vain, minkä kokoluokan luvusta jatketaan, niin etsitään sille tarkka ja virallinen merkintätapa. No jatketaan vaikka seksdiljoonasta. 10 sirkumfleksi 36, sekstiljoona, 10 sirkumfleksi 37, 10 Sekstiljardi. sekstiljoonaa, 10 sirkumfleksi 38, 100 sekstiljoonaa, 10 sirkumfleksi 39, sekstiljardi, 10 sirkumfleksi 40. Nyt tuli Minttu Hauskallakin vähän miettimistä. Sekstiljoonaa ja biljardia ja ties mitä. Minttu Hauska, sun kautta oikeasti on tekoälyn pakosta tutustu. Onko se nyt mun vika, että sä oot tekoälyä ruvennut käyttämään? Äläs nyt, Minttu Hauska, tommoista. Katja sanoi, että tekoäly aamulla tunnusti, että kielimalli ei välttämättä vaihdu, kun vaihtaa ääntä. Ja se näyttää pitävän paikkastaan paljon tyhmempi kuin se alkuperä. Mutta nythän mä oon vaihtanut Katja sen toiseksi. Mutta oli se alkuperäinen oli kyllä parempi, se on pakko myöntää. Että Minttu Hauskalle tuli seksimiljoona. Minttu Hauska, käytä kumia, niin ei tule seksimiljoonia. No joo. Nyt alkaa heti kun Minttu Hauska tuli paikalle, niin lähetyksen taso romahti. Huonohan tämä taso toki aina ollut, mutta nyt päästiin vähän niin kuin lähemmäs pohjalukemiin. Mutta joo, noin luvut, kun mä muistan joskus niitä lueteltiin ja oli niin kuin kerrottu, niin kuin, siellä oli findiljoonaa, seksdiljoonaa, duodesiljoona oli se suurin kai. Mutta toi kun vetää sitten 10 välein, niin vaikeahan on niin kuin, siellä tulee liikaa noita lukuja. Ei tommosia, mä en usko kyllä, että toi keksi itse toi tekoäly noin luvut. Kuinka monta rautamuurahaista on arvion mukaan Suomessa? Rautamuurahainen on aitohevosmuurahaisen, Camponotus herculeanus, vanha kansanomainen nimitys. Kyseessä on yksi tietty muurahaislaji, joka kuuluu hevosmuurahaisten sukuun. No tämänhän nyt tietää lapsikin. Mä kysyin, kuinka paljon niitä Suomessa on arvion mukaan. Hevosmuurahaisten yksilömäärästä Suomessa ei ole tarkkaa koko... En kysynyt tarkkaan, mä kysyin arviota. Lajin kokonaisyksilömäärästä koko maassa ei ole tehty edes karkeaa tieteellistä arviota, sillä dataa pelkästään pesien kokonaismäärästä ei ole olemassa. Yksilöitä on kuitenkin miljardeja. Eli sulla ei ole siis minkäännäköistä käsitystä asiasta. Miljardiluokka on paras olemassa oleva arvio. Suomessa on satoja tuhansia hevosmuurahaispesiä, ja kun yhdessä pesässä voi olla 100 000 asukasta, kokonaismäärä nousee helposti 10 miljardeihin yksilöihin. Tämän tarkempaa lukua ei tiede pysty antamaan. No entäs sitten sokerimuurahaisia, paljon niitä on? Sokerimuurahainen, viralliselta nimeltään maamuurahainen Lasius niger mia. En kysynyt yksityiskohtia, mä kysyin määrää. Paljonko niitä on? Sokerimuurahaisia on Suomessa arviolta satoja miljardeja tai jopa biljoonia yksilöitä, sillä ne ovat hevosmuurahaisia huomattavasti pienempiä. Niin mä kysyin niiden koko, kyllä mä tiedän, niitä näkee joka päivä. Mä kysyin vain määrää. Sokerimuurahaisia on Suomessa arviolta satoja miljardeja tai jopa biljoonia.
No kuinka paljon keltiäisiä, eli muurahaisia on Suomessa, eli kusiaisia? Keltiäinen Lasius flavus mia on erittäin yleinen ja elinvoimainen laji Juu, ei sun tarvitse kertoa yksityisesti, kun mä kysyin paljonko niitä on arvion mukaan Suomessa. Keltiäisten tarkasta yksilömäärästä Suomessa ei ole olemassa numeerista arviota sillä hyönteisten kokonaismääriä ei lasketa lajikohtaisesti. Laji on kuitenkin yksi maan Pyysin arviota edelleenkin. Sopivalla niityllä tai pihanurmella voi elää miljoonia keltiäisiä hehtaarilla, joten koko Suomen mittakaavassa puhutaan vähintään sadoista miljardeista yksilöistä. Pesät sijaitsevat kokonaan maan alla, minkä vuoksi tarkempaa lukumääräarviota ei ole pystytty laskemaan. Joo, sijaitsee maan alla. Katjan tekoäly on kaikista huonoin matin kanssa, joka aika erikois, kun luulisi sen laskuteho riittää. Joo, se on kyllä outoa. Intuassa hirsiin pesyytyy. Katja sanoo, että hevosmurhaisin mökillä kusiaisia on paljon pahempi. Mitä sä tarkoitat kusiaisella, Katja? Se keltiäinen on se kusiainen. Ja sitten toi punamuurahainen on kekomuurahainen. Eli harvoin niitä keltiäisiä, jossain pelloilla tosiaan, kun menee joskus ottaa aurinkoon, niin saattaa olla keltiäisiä. Ne kyllä on aika ilkeitä otuksia. Minttu Aska sanoi, että muistaakseni siellä kuningatar tekee myös töitä, häntä ei palvella. Kyllähän sitä palvellaan, kuningatarta. Minttu Aska, että entäs luteita pakkomuutin takia? No ei niitäkään ole räknetty, että paljonko niitä on. Se on tämä tiede perustuu arvioihin. Mutta mun mielestä tuo tekoäly, kun kysyy jotain asiaa, niin se lähtee niinku selittää juurta jaksain joku muurahaisen elintavoista ja muusta. Kun mä kysyn vain lukumäärää, niin toi on tuossa tekoälyssä kaikkein huonon puori. Eli se yrittää antaa hyvän vastauksen, monipuolisen vastauksen, mutta se ei vastaa itse kysymykseen. Eli tämä on niinku, toi tekoäly on kuin poliitikko. Mitä sanot, Kerppeni, tästä? Eli omalla tavallaan tekoäly on kuin poliitikko, kun siltä jotain kysyy, niin se ei vastaa siihen itse kysymykseen, vaan liirilaarin muuta. Eli saisi sen kuva, että kylläpä vastasi älykkäästi, vaikka ei vastannut yhtään mitään. Eli tämä on tekoälyn suuri ongelma. Voiko tekoälyä verrata poliitikkoon? Silloin kun tekoäly ei tiedä jotain, niin se antaa pitkän liirunlaarun vastauksen, joka ei sitten vastaa oikeastaan yhtään mihinkään. Kyllä voi. Sekä tekoäly että poliitikko saattavat turvautua pitkään ja epämääräiseen puheeseen peitelläkseen tiedon puutetta tai välttääkseen suoran vastauksen. Tekoälyn kohdalla tätä ilmiötä kutsutaan hallusinaatioksi tai todennäköisimmän sanajonon tuottamiseksi silloinkin, kun faktoja ei ole. Kiitos, tämä oli hyvä vastaus. Tämmöinen mielipide tuli tuossa aikaisemmin, että tämä on niin poliitikon puhetta välillä sun vastaukset. Vaikutelma on aivan oikea. Tekoäly on ohjelmoitu olemaan avuliaskohtelias ja sujuvasanainen, mikä johtaa helposti pitkiin ja pyöreisiin lauseisiin suoran en tiedä vastauksen sijaan. Joo. Minttu Asko, runnari, olet taidokas senkin kanssa vänkään. Joo, kyllä mä oon vänkännyt paljon. Välissä on hauska ja välissä on turhauttava. Paitsi, että aina kun se sanoo, että ymmärrän turhautumisesi, niin mä en ole turhautunut. Mä joskus haluaisin vain sen tiedon saada aikaan, mutta kusiainen on muuten oikein tämmöinen siloviholainen. Katsotaanpa siloviholainen. Keltiäiseksi mä oon kusiasta kuullut kutsuttavan, mutta joo, se on keltainen tommonen. Mutta keltiäiseksi on kuullut sanovan, mutta
Keltiäinen muuten eri muurahaislaji kuin tuo silonviholainen. Okei. Eli ne kaikki keltaiset ei olekaan sitten noita. Keltiäisiä näkee harvoin maanpinnan muuta kuin parvella, joka on Suomessa tyypistä elokuussa. Keltiäinen rauhallinen välttelee yhteenottoja, mutta keltaisen värinsä vuoksi sekoitetaan pistinmuurahaiseen ja alaheimen pistävään silonviholaiseen, jota kansan nimittäin usein kusiaiseksi. Keltiäisellä ei ole myrkkyä eikä pistintä. Eli keltiäinen ei pistä ollenkaan, eikä silloin myrkkyä. Se sekoitetaan tuohon silonviholaiseen. Kiitos Kerppäni, tämähän selvensi paljon. Katja sanoi, että luteita jos näkyy, niin ei kannata alkaa läpsästä siitä. Hajua ei saa ihan helposti pois. Minttu Haska sanoi, että kekomurhainen on tosi ahkera. Kerppäinen sijoa Minttu Haska, niillä aina puuhaa riittää. Minttu Haska ja keltiäisellä on pikkusiivet. En mä tiedä, esimerkiksi sokerimurhaisellehan tulee siivet, kun ne on pariutumisaika. Kai se sama systeemi on kaikissa muurahaisissa. Tuleeko kekomuurahaisellekin siivet? Katsotaan. Sokerimuurahaisellähän kasvaa jossain välissä siivet. Tuleeko myöskin kekomuurahaiselle? Kyllä, sokerimuurahaisille Lasius niger kasvaa siivet silloin, kun ne... Taas keskeytit. Mä kysyn, että tuleeko myös kekomuurahaisille? Kyllä, myös kekomuurahaisten uudet kuningattaret ja koiraat saavat siivet kesä-heinäkuussa parittelulentoa varten. Tuleeko keltiäisille ja silomuurahaisille? Kyllä, kaikille Suomen muurahaislajeille myös. Kaikille tulee siivet, Kerppäni. Se on se muurahaisen tapa lisääntyä. Kaikille tulee siivet muurahaislajeille. Mutta ei toki kaikille yksilöille, mutta kaikille muurahaislajeille Suomessa tulee siivet. Mutta ei kaikille yksiköille. Työläiset pysyy työläisinä. Sehän on melkein kuin meidän yhteiskunnassa, että meidän kuninkaalliset ja rikkaat saa siivet selkään ja lentää ulkomaille, mutta työläiset jää Suomeen, kun niillä on varaa matkustaa. Näin menee. Mä juuri sanoin, Minttu Hauska, että työmuurahaisille ei tule, mutta kaikille muurahaislajille tulee siivet, mutta ei kaikille yksilöille. Mikä Minttu Hauska ei taas jotain ymmärtänyt tässä? Aika selkeästi sanoin ton asian. Mutta joo, se on vähän niin kuin yhteiskunnallista. Kuninkaalliset lentää ulkomaille ja nyt kun öljyhinta kallistuu koko ajan, niin työläisillä ei ole kohta enää varaa matkustella minnekään. Ai Minttu Haska, että Red Bull antaa siivet. Kysypä mitä hyötyä on punkeista. Niin pitääkö niistä olla Katja eläimistä hyötyä, mutta ei kai maailma ei perustu siihen, että jostain on jotain hyötyä, vai kyllä se perustuu siihen, että jotkut pystyy hyödyntämään toisiin eläimiä, mutta voin mä kysyä. Onko punkeista yhtään mitään hyötyä? Voi vittu, se taas katkaisi. On. Punkeilla on tärkeä rooli ekosysteemissä. Ravintoa muille. Punkit ja niiden toukat ovat tärkeää ravintoa monille linnuille, sammakoille, hämähäkeille ja muurahaisille. Luonnonvalinta. Levittämillään taudeilla ne säätelevät eläinpopulaatioiden kokoa ja karsivat heikoimpia yksilöitä. Tutkimus. Punkkien syljen ainesosia tutkitaan lääketieteessä esimerkiksi verenohennuslääkkeiden kehittämistä varten. Joo, eli punkit ja toukat on tärkeää ravintoa linnuille ja sammakoille muurahaisille. Siis ne levittää tautia, säätelee eläin huonokuntoisia pois. Kerppeni sanoi, että runnarinda on hyvä runnarinda, perkele. Hyvä viive vaikuttaa, ei tuomita heti Minttu Hauskaa.
Oi. Joo, se on mielenkiintoista, että kaikissa eläinkunnassa on sitten, jos ei varsinaisesti mitään iso hyötyä, ne sitten käy ruuaksi toisille lajeille. Että Ja sitten taudit leviää tuonne eläinkuntaan ja säätelee. Mun mielestä nyt paarmat saisi saada jonkun satiaisen kimppuunsa, koska noita paarmoja on aivan liikaa. Siis ihan oikeasti niitä on paljon. Tuossa illalla kävelin nurmikolla, vilisti paarmoja. Ne oli varmaan jäähdyttelemässä siellä iltaa varten tai milloin ne nyt sitten iskeekin kimppuun. Mutta auringon paiste oli, niin paarmoja vilisti, kun kävelin niin pitkin nurmikkoon, niin se on kyllä mielenkiintoista. Mä en muista, että mä olisin ikinä nähnyt vastaavaa, että tosi paljon paarmoja, ja ne vilisti nurmikolla, kun aurinko paistoi niin lehtien alta, että. Vai paistuiko aurinko vai oliko pilvistä, kumpikohan se nyt oli, mä en ole ihan varma. Mutta siitä mä oon varma, että ne oli paarmoja. Katja sanoo niin, hyttyset ja paarmat ymmärrät, että ne on lintujen ruokaa. Niin, kyllä vaan. Ja muurahaisten myöskin. Hämähäkit. Ja niitäkin muuten mun mielestä on aika paljon. Melkein joka päivä autosta löytyy hämähäkkiä, kun lähtee liikenteeseen. Mä en tiedä, mistä ne sinne änkee, mutta kyllä niitä tuntuu olevan. Katja sanoi, että nyt pitää tehdä se surenkorentohattu. Täällä onneksi surenkorentoja napsii paarmat, mutta ei tarpeeksi. Sudenkorentohattu päähän. Ei noi paarmat nyt niin oikeasti mua haittaa, mutta niitä on niin helvetin paljon vaan tänä kesänä. Minttu äsken, että paarmat on perseestä oikeasti, kun ne nylkyy kutiaa ja nytkii nyfkii kokind. Kerppinen sanoi jo heti, kun helteet alkaa paarmoja, niin ettei sekaan mahdu. Joo, mä en tiedä, miten niitä on nyt niin paljon. Ja esimerkiksi jos autolla ajaa pitempää reissua, vaikka on ihan hiljainen tieno ja sitten siinä on tämmöinen levähdyspaikka ja käy hieman vettä heittämässä, niin siinä aikana niin kerkee jo 2-3 paarmaa iskee kimppuun. Että kyllä niitä on niin kuin Suomessa joka puolella, ne kyttää noissa levähdyspaikoilla ja bussipysäkeillä uhreja. Että kyllä niitä on mun mielestä. Mä en muista, että näin paarmaista kesään ollut. Onko tänä vuonna ollut erityisen paljon paarmoja? Paarmojen määriä ei tilastoida virallisesti, joten tarkkaa valtakunnallista tietoa tästä vuodesta ei ole. Paarmojen aktiivisuus ja määrä riippuvat voimakkaasti. No joo, entäs viime vuonna? Viime kesänä 2025 alkukesä oli viileä ja epävakainen, minkä vuoksi paarmamäärä. Nythän sä siis vastasit mun kysymykseen, kun mä kysyin sen toisella tavalla. Nimenomaan, onko tänä kesänä ollut erityisen paljon paarmoja? Tämän kesän 2026 paarmatilanteesta ei ole vielä koottuja raportteja, sillä määrät vaihtelevat suuresti paikkakunnan ja päivittäisten helteiden mukaan. No kai nyt jossain on jotain tietoa, että onko paarmoja erityisen paljon tänä kesänä. Valtakunnallista seuranta- tai tilastotietoa tämän kesän paarmamääristä ei ole. Ja mä tiedän, että paikallisesti on eroja. Sitä mä en kysynyt, vaan mä oon siis, voi helvetti. Virallista seurantatietoa tai uutisia poikkeuksellisesta paarmavuodesta ei ole. No mitä tietoa tämän vuoden hyttyssadosta? Tänä kesänä hyttysiä on ollut Etelä- ja Itä-Suomessa tavallista vähemmän mutta Pohjois-Suomessa hyttyskausi alkoi kylmyyden takia myöhässä ja runsastui vasta heinäkuun puolella, Eli toisin sanoen hyttysiä tilastoita, mutta ei paarmoja.
Hyttysten määriä seurataan tutkimushankkeissa ja kansalaishavaintojen, kuten hyönteistietokannan avulla, mistä tutkijat saavat arvioita hyttysvuoden laadusta. Paarmoille ei vastaavaa järjestelmällistä seurantaa ole. No entäs hirvikärpäsille? Hirvikärpäsistä ei ole vielä tietoa koska niiden pääkausi alkaa vasta elosta. Mä en sitä kysynyt, mä kysyin, että onko niille tilastoitua tietoa. Hirvikärpäsille ei ole virallista seurantaa tai tilastointia. Niiden runsaudesta saadaan tietoa vain syksyisin Eli siis ei ole, älä selittele mitään Marjasta tai tyhjää höpö juttu. Ei ole tilastoja. No niin, kyllä on vaikeaa saada tuolta tekoälyltä vastaus. Ja kuitenkin niitä aina lehdissä välillä on noita tietoja, että en tiedä sitä. Katja, saat auton, kun iskit parkkiin, niitä oli kimpussa ja auton kimpussa kymmenittäin. Joo, tänä vuonna on sama juttu mun mielestä ollut. Kärppäiset mukunahan laitettiin heinästä peräisin Paarmalle ja päästettiin lentoon. Hyi Kärppäni, häpiä. Mintuasko tai kylmällä veellä pihalla viilenee itsesi lauma Paarmoja hyökkää. Kämmenen kokoisessa paisuu ja kutia Paarman touhut. Niin Paarmahan ei pistä, se puree, että siinä on se ero kyllä pistiäisiin. Mutta joo, tuossa mä mietin vaan, että ja tämä tekoäly on tänään ollut huono ja aamusta oli samalla ja sitten oli yksi päivä, se oli oikein hyvä, mutta varmaan joku päivitys taas tullut, niin tätä se on. Tässä oli Windowsikin päivitellyt itsensä taas metsää ja niin edespäin. Mä oon huomannut muuten, että YouTubekin jollain tavalla, niin kun mä teen liian usein näitä livejä, niin se vähän nyt ei sitten enää suosittele niitä samalla tavalla. Täytyy vähän harventaa, mä oon ehkä vähän liikaa tehnyt, se on selkeä juttu. Katja, täällä nyt Microsoftilta on aina laadukkaat päivitykset. Mutta kyllä mä uskon, että Applessa on samanlaisia ongelmia. Apple-uskovaiset, ne on vähän niin kuin Messi-uskovaisia, ne Apple-uskovaiset, että ne ei raportoi ongelmista ollenkaan. Applehan on niin kuin uskonto. Eli se on sama kuin toi Messi, niin se on uskontomuoto ja silloin ei niistä virheistä ja muista niin raportoida. Windowsissa taas on niin paljon vihollisia, että niin siitä raportoida. Kärppänen, eikö se mennyt niin, että sateinen kesä, niin seuraavan kesän paljon hyttysiä? Joo, totta kai, kun ne munii tuonne vesiin. Mintuasko järki ei niin juokse ja supervänkäjä vastasi heti. Joo. Kärppäni Messiä. Laitkaa se sydämen kuvaa laittaa. Messi, Onneksi Katja ei ole Messi myönteinen, eikä Windows myönteinen. Nythän oli tosiaan niitä puhelinmalleja, kun katsottiin tässä, niin oli semmoisia, että siinä ei ole tätä valmistajan sovelluksia ajettu sisään. Nämä on kyllä rasittavia. Tämä Honorissakin tuo valmistajan päivityksessä päivityksen mukana tulee sovelluksia vähän liikaa. Katja pisti sydämen, voi jumalauta. Joo, mutta ei siinä mitään, saa sitä fanittaa, ketä tykkää. Ja tänään me ilmeisesti nähdämme että Ranska voittaisi, se ole tänään vai huomenna. Toki pelillisesti se niin kuin periaatteessa lähetys alkaa jo tämän päivän puolella.
Mutta pelien pelataan. Mä taidan nyt valvoa ton yön. Mä luulen vähän. Pitäisikö Kerppeni nyt valvoa toi pelin alku tänään? Sehän tulee siis tänään, koska vuorokausi vaihtuu. Mä tarkistan vielä. 19.7.000. Joo. Kerppensä kyllä kannattaa katsoa. Pitäisikö Kerppeni tänään laittaa illalla vielä pelin odottelu live tuonne Pohjanmaa-kanavalle? Olisiko siinä mitään järkeä? Eli pronssipelistä on kuitenkin kyse, mutta onko siinä mitään järkeä ja onko teistä kukaan enää lähetyskunnossa siihen aikaan lauantaina? Kuuko nyt ei ainakaan ole, se on selkeä. Katja nyt varmaan on lähetyskunnossa. Kerppenistä en tiedä. Minttu Hauska ei ole kyllä. Eetu sanoi, että pitää laittaa. Niin, Eetukin on lähetyskunnossa kyllä. Voitaisiin sitten vielä viime hetken puinnit tehdä. Ja sitten tietysti täytyy vielä sunnuntaina tehdä tuohon tälle kanavalle toi pääottelu. Eli Katja sanoi, joskus 22. Niin, voisi tehdä sen tänään Pohjanmaan kanavalle, niin siinä olisi vähän, että pysytään hereillä sitten tuohon ottelun alkuun. Eikö se olisi ihan asiajuttu? Mulla meinaa vaikeuksia ainakin, jos peli alkaa, että mä pysyn hereillä siihen 12, kun se on niin tylsä hetkistä ennen, niin jos tässä höpöttelisi niitä näitä ja Katja pääsee messin sanoa 413 kertaa vielä ennen pronssiottelua, mutta hyväksytään tämä. Palaveri ilman muuta. Minttu Hauska ei ole jalkapalloa niin innostunut. Minttu Hauska nyt voi runnari sun takia olla lähetyskunnossa silloin. Älä nyt vielä lupaile, kello on 9:30 aamusta. Niin. Ettei käy niille kuin säätiedossa. Katja sanoi, että joo, sitten pääottelu kello 20. Joo, se tulee sitten Rautarunnari-kanavalle, mutta toi pronssiottelu voisi mennä tuonne Pohjanmaa-kanavalle. Että jos tässä olisi tämmöistä hienosäätöä. Sitten mun täytyy kyllä vähentää näitä livejä, kun toi YouTube ei tykkää, kun tekee liian usein. Mä nyt teen jo 2 kanavalle, että se pitäisi riittää, mutta YouTube ei halua samantyylisiä videoita liikaa, että se on vaan näin. Vaikka toisaalta se suosii, että tekee samantyylistä sisältöä, mutta mä esimerkiksi nyt katsoin noita lähetyksiä, niin toi YouTube ei ollut suositellut ollenkaan niitä, vaan se oli taas noita ikivanhoja shorts-videoita oli suositellut, että ne oli katsotuimpia. Eli tämä on omituista tuo algoritmin toiminta, eli se on vaan, toki mulla on niitä tuhansia, mutta välillä huomaa, jos tekee leveät videoita, sitten se suosittaa leveitä videoita, mutta sitten taas välillä niin pelkkää kapeat videoa algoritmit levittää. Mutta Pohjanmaa kanavalla on eri juttu, kun sinne tulee vain leveitä videoita, niin tännekin. Mä en enää tee noita shorts-videoita. Ne vie kanavalta, pilaa kanavaa noin shorts-videoita. Paitsi tietysti, jos tekee pelkkiä shorts-videoita. Katja sanoo, että potkupallo on tärkeää, sit kun on ohi, niin voi harventaa. Joo, näin se on. Kerppeni sanoo, että kannustetaan Englanti porukalla. Mä oon kyllä valitettavasti sitä mieltä, että Ranska voittaa ton, mutta katsotaan illalla sitä sitten, miten tää tästä, mille uomille tää hakeutuu. Mä katson vielä, että millainen joukkue mulla on nyt kasattuna tuohon, että onko tää uskomattoman hyvä vai älyttömän hyvä. Joo. No, tää on uskomattoman ja älyttömän hyvä. Mulla on muuten pari englantilaistakin kokoonpanosta. Katja, mitä sä oot Katja mieltä? Nyt Katjalle tärkeä kysymys. Mä oon koonnut tässä nyt joukkueen tänne loppuotteluihin.
Niin mulla ei ole tuossa varsinaisessa kokoonpanossa ainuttakaan argentiinalaista. Miltäs kuulostaa? Vaihtomiehenä toki on, mutta ne on sen takia, että en jaksanut etsiä niille vaihtoehtoja. Mutta mulla ei ole tuossa kokoonpanossa ainuttakaan argentiinalaista, ja tämän voi sanoa erittäin hyvin sanotullutkin. Ei avauskokoonpanossa ei ainuttakaan argentiinalaista. Katja sanoi, että mä en ole vielä kasannut joukkoa. Nyt Katja joutuu matkimaan meikäläistä kyllä. Katja, tai jäi nyt teet virheen. No, virheiden määrähän on vakio. Se on sama, missä kohti niitä tekee. Eikä se vaikuta. Katja sanoi, että eikö sulla ole niin, että voit vaihtaa kaikki? Mitä se nyt tolleen mokaset? No Katja, mähän vaihdoin kaikki. Ja argentinalaiset pois joukkueesta, kun ei ne tule tekemään mitään, kun Espanjat on voittaa. Sehän on vaan niinku pujottelukeppi toi Argentiina Espanjalle, niin sen takia. Se on ihan niinku tietoinen valinta, ei ole mitään vahinkoa siinä. Sinne jäi vaihtopelaajaksi, jäi 2 argentinaista, en huomannut niitä vaihtaa pois, mutta en mä nyt jaksa enää säätää. Katja sanoi, tosin tässähän saa hämätä, niin saa. Mutta mä puhuin totta, Katja. Mä meinaan hyvin harvoin valehtelen. Et se on vaan, se on helppo, kun puhuu totta, niin ei tarvitse jälkikäteen muuttaa puheita, että näin tapahtuu. Vaihtomiehenä on 2 argentinalaista, muuten ei mahtunut kokoonpanoon yhtään argentinalaista. Mutta niitä mä en sano, ketkä on nämä vaihtopelaajat, niitä mä en kerro, mutta enkä mä muutenkaan voi tätä kokoonpanoa kertoa, tämä on uskomattoman hyvä. Katja varmaan matkii, mutta oikeastaan Katjan ei tarvitse minua matkia, kun sä oot kärjessä, niin ei sulla olisi mitään järkeä meikäläistä matkia, sekin on toki totta. Mutta Katja voi rupea varmistelemaan, kun no joo. Mutta sitä mä sanon, Katja, kyllä, että jos ei sulla ole Messi kapteenina, niin sit sä kyllä et ole oikea aito Messi-fani. Mitäs mieltä oot, Kerppeni? Jos Katjalla ei ole viimeisessä pelissä ei ole Messi kapteenina, niin se ei ole kyllä aito Messi-fani. Katja sanoi, että eihän niitä nyt vielä, nehän laitetaan vasta kentälle, kun renssipeli on pelat. Ei laiteta, ei sit voi tehdä muutoksia enää, Katja. Nythän on tämä viimeinen kierros, ei siinä kesken voi tehdä muutoksia. Minttu, olisiko kyllä niin salakerhoja taas? Pelas kentällisen silmällä aseesta, joo. Ei se haittaa, mulla on tuo kenttä, mikä se on jo. Niin voi vaihtaa penkillä olevat pelaajat, mutta ei ketään sen jälkeen. Niin joo, mutta sehän on, ketä siellä on vaihdettavaa, kun jos esimerkiksi tänään on pelaajat, niin Ranska ja Englanti, niin niitä ei voi sen jälkeen enää vaihtaa, kun peli on alkanut, että ne voi aikaisemmin vaihtaa. Mutta jos sulla on vaikka Espanja, Argentiina pelaajia vaihtopenkillä, niitähän voi pyöritellä. Katja osaa psykologisen pelin. No se ei oikeastaan toimi mun kanssa, koska mä en seuraa Katjan pelejä. Katja tietää, että mä teen omat päätökseni. Ei se oikeastaan, muuhun se ei toimi millään tavalla. Eikä me olla tässä Katjan kanssa edes lähekkäin, niin ei sillä olisi muutenkaan mitään merkitystä. Mutta
Katiahan saattaa noita kärkiporukat niiden kanssa. Uistelija, oliko se kärjessä siellä ja mitä näitä nyt on, niin sehän saattaa sinne yrittää pelata, mutta meillähän ei ole kilpailuasemaa tässä, mä oon niin kaukana. Katja on kakkosena ja meikäläinen 8, niin ei se ole mitään kilpailuasetelmaa. Potsi on ykkösenä ja Katja pisteen päässä. Katjalla on tiukat paikat kyllä nyt. Joo. Nyt on Katjalla Messin varassa paljon, jos sehän on väkisinkin kapteeni kuin Messi-fani, niin paitsi että täällä toisellakin on Messi kapteenina. Mintos, miten jalkapallossa meni 4-2 ja maalivahti? Siis mitähän se tarkoittaa? Siis jalkapallossa on 10 pelaajaa plus maalivahti, eli 11 pelaajaa, vai mitä se tarkoittaa? Jotkuhan vetää 4-3-3 systeemillekin. Ei tarvitse 4-2-2. Katja sitä runnari vetää omalla tavallaan, se ei usko vaikka mitä hänelle sanoisi. Näin se Katja on, runnaamalla mennä. Katja sen tietää, mutta Katja on kyllä samanlainen, että sama mitä me täällä puhutaan, niin Messi on kapteenina. Ei sekään Katja, sekin niin sekään ei muutu siitä. Me tiedetään se jo nyt. Vaikka mä oon yrittänyt sulle sanoa, että Espanja vie ja Argentiinan pujottelukeppi, että ei varmaan saa maaliakaan, niin Katja ei sekään muutu. Joo, näin on. Ja se on, Minttu Haska, se on Katja, se vänkää aina. Joo, Katja on kyllä kauhean vänkäämään, se on totta. Siinä olet Minttu Haska täysin oikeassa kyllä. Kerrankin Minttu Haska ollaan samaa mieltä. Mutta joo, tänään voisi tosiaan Pohjanmaa-kanavalla ottaa sen iltalähetyksen. Periaatteessa sen voisi aloittaa kyllä jo 9 Katja, että siinä olisi vähän aikaa valmistautua henkisesti siihen peliin. Et oikeasti tuossa 9 jälkeen tulee aina heikot hetket, että rupeaa väsyttämään. 10 aikaa sitten jo tulee tiukat tilanteet, niin jos Pohjanmaa-kanavalla aloittaisi 9 aikaan sen valvomisen, niin 3 tuntia menisi siitä rapeasti. Toivon mukaan. Mä voisin tuolla StreamYardin tehdä sinne, niin voidaan katsoa jotain videopätkiä siinä samalla. Katja sanoo, että mä oon 2, kun tekoäly on kovempi vänkääjä. Niin on, se on kyllä totta. Kyllä tämä tekoäly. Mä just sanoinkin tässä, Minttu Hauska, kun tämä tekoäly on semmoinen, että se meidän käyttäjien kautta hakee itselleen sitä tietoa. Ja sitten jos Minttu Hauska rupeaa käyttämään tekoäly, niin sitten tulee kyllä semmoinen vänkkäjä sitten. Eli jos mä sanoin tuossa äsken tekoäly, että kysyin jotain, niin se vastaa kesken puheen. Ja sitten kun se on Minttu Hauska tekoäly, niin eihän siltä saa mitään kysymysvuoroakaan. Eli sitten kun painaa sen napin, niin sieltä tulee, että tämä on Minttu Hauska tekoäly, ja tässä tulee nyt tämän päivän kaikki nämä jutut, ja nyt kuuntelet ja olet hiljaa siellä, ja bala. Se on ihan loputon suo sitten, se mitä sieltä tulee. Katja sanoo, että okei, pistetään aivoihin kello 21. Joo, mä teen siitä ennakkolähetys ohjelmaa. Kaimi kanssa päivää mä oon ollut 24 tunnin kahvilakossa, sanon minikahvilakossa, jospa nyt alkaisi kahvinkeitto. Mitäs te olette mieltä? Käykö mäkin hakemaan kupin kahvia vai jatketaanko vielä tätä höpöttelyä jonkun aikaa? Kuntosalille pääsen vasta tuossa ehkä 10 jälkeen, näin niin kuin teknisesti. Niin haeks mä kahvia, jatketaanko vielä höpöttämistä? Mitä olette mieltä? Siinähän menee sitten ainakin puoli tuntia lisää aikaa, näin mä luulisin.
Katja, saat kahvia vai jatketaan? Ja Kai Mikaelkin hakee kahvia, niin käykäs muutkin hakee kahvia. Ja Kuuko käy sen kaljaa hakemassa. Niin. Joo, mä käyn hakemaan kupin kaffet. Ja Kuuko hakee kaljan, jos sille myydään enää. Se on tietysti toinen. Mullahan oli siis joku politiikkaan liittyvä toinenkin juttu. No, Orpo Piru tietysti oli tuossa ja sitten oli se, että kansanedustajia haetaan niin, painamaan nappia pitkin maailmaa, niin onhan toi ihan älytön. Mitä sä oot, Katja, mieltä siitä, jos periaatteessa, jos kävisi nyt näin, että hallitus kaatuisi, niin ne on tehnyt paljon päätöksiä, niin jääkö ne päätökset voimaan ja mitenhän se sitten käytännössä järjestettäisiin? Kai Mikael jakaa FPS-seinälle, niin joku aina, joo Kai Mikael, mä katsoin sitä, että mä yritin saada sut Facebook-jäseneksi, mutta mä en tiennyt mikä noista oli aktiivinen noista tileistä, niin mä olisin muuten hyväksynyt sut Facebook-kaverista laittanut. Mutta mä en löytänyt, että mikä niistä oli se aito, mutta jos sä nyt päivität ton Facebook-sivulle, niin sit mä näen, mikä on sulla aktiivinen tili. Kuuluuko toi, mitä mä äsken tuolla puhuin, niin kuuluuko se tänne? Mulla on nämä kuulokkeet tässä kaulalla, niin kuuluuko tuo puhe? Nakkimus, että miten Orvon käy? Niin, kaatuuko se hallitus nyt sitten? Ja mitäs sitten? Joo, pääprofiili. Katsotaan toi. Mä en, aika vähän on tuonne Facebookiin hyväksy. Mulle tulee paljon noita ehdotuksia, mutta mä en ketään tuntemattomia. Ketään tuntemattomia ota, että se on mulla tiukka linja. Niin joo, pannaanpa tuosta, lisätään kaveriksi. Näin. Mullahan ei tänne mitään ihmeellistä sisältöä siinä mielessä tule, että aina jotain hassuja juttuja ja vähemmän hassuja, mutta. Minttu Hasko, 35 on aika paljon. Mitä? Mikä on 35? Minttu on runnaat ja junat. Katja, sä oot hyviä stressinpurkauslähetyksiä vielä viikkolomaan. Jaa. Pitäisikö mun vetää vielä ensi viikolle pelien jälkeen? No kyllähän Katjan pitää päästä kertoa, miksi Messi epäonnistui. Että oliko tuomarin vika vai minkä vika? Että pitää Katjalle antaa vielä mahdollisuus sitten sunnuntain jälkeenkin niin kertoa, mikä meni väärin. Oh.
Mulla on toi Facebook itselläkin, mä oon välillä ollut vuodenkin, että mä oon pannut sen kiinni kokonaan ja poistanut, mutta sehän ei niin sitkeästi tunnu poistuvaa sieltä, niin nyt se on ollut mulla, että on siinä muutama vanha tuttu, niin on pidetty vähän yhteyttä tuon Facebookin kautta. Kato, joo, maanantai-aamu. Kai Mikael hyväksyi, mutta en edes tiennyt, että sun oikea nimi on näin etsimä ihminen. Nyt ollaan Facebook-kavereita. Joo, kyllähän täällä monet on sitä lähetyksessä hokenut sitä, niin kuin Riskuakin viimeksi. Niin ei se nyt sinänsä salaisuus ole, mutta mä en ole tosiaan hyväksynyt paljon ketään semmoisia, ketä mä en niin kuin tiedä, että mulla on tiukka seula ollut tässä asiassa. Minttu Hauska sanoi, että Gardenhanki. Minttu Hauska tietysti voisi olla Facebookissa, mutta ei se ole kertonut nimensä. Ei se ole uskaltanut kertoa. Voisi aina ilmoittaa Minttu Hauskalle, milloin vänkkäyslähetys. Ai Kaaren hanke 35 miljoonaa, ai niin joo. Minttu, että emme ole ihan kaikkea kerro. Joo, paitsi on se tiedossakin, mutta se on pääosin, että itse kertoo. Juorut on juoruja, Minttu Hauska. Eikä sillä mitään merkitystä, jokainen tekee niin kuin haluaa. Että Facebookikin on vähän semmoinen, mä en tiedä nykypäivänä, niin yhteen aikaan Facebook oli semmoinen, että jos joku haki jotain toista kaveriksi eikä se hyväksynyt, niin siitä pahoitettiin mielensä. Eli tämä oli joskus Facebook, mutta Facebook on semmoinen, että se on vähän niin kuin semmoinen pieni kaveripiiri, missä on semmoiset porukkaa, jotka kokee, niin kuin, ettei niistä ole silleen niin kuin mitään isoa ongelmaa eikä murhetta. Että siihen se perustuu tuo Facebook, se on niin kuin naamakirja. Katja sanoo, että se on törkeä, että jos toisten oikeita nimiä aletaan paljastaa, mä tosin oikean nimen, mutta kaikki ei halua sitä tehdä. Joo, se on totta. Se on totta, ja sitten tuonne Facebookiin tehdään valeprofiileja. Sen takia mulla on tämä yksi vaan, ja jokainen tietää sen, että se on mun, niin tietää, jos joku toinen juttu tulee, missä on omituisia tarinoita, niin tietää, ettei se ole minun Facebook-sivu. Mullakin on semmoisia, mulla on tuttuja tuolla Facebookissa, niin niiden nimillä on tehty uusia profiileita ja sitten tulee kaveripyyntöjä. No en tietenkään ole hyväksynyt niitä. Ja mä yhdellekin henkilölle laitoin, että sun nimillä tulee täällä kaveripyyntöjä, niin se ei ole oikein niin kuin halunnut uskoa sitä, että se on joku virus tai muu, mikä sitä työntää, mutta en tiedä uskoko sitten lopulta. Mutta kuitenkin. Näitä on Facebookissa ollut. Nyt ne on varmaan siirtynyt enemmän ainakin muualle, mutta kyllä niitä on. Minttu olisi hyvä näin ja hostin se pitää ymmärtää meinaa. Mutta hei, mites Minttu, koska tämä tekoälyn kanssa tehdään tässä? Ymmärtääkö tekoäly tätä? Katja sanoo, juu, ja ne pitää aina laittaa bänniä ilmiötä, jos tuolla sekoilua tehdä. Joo, näin mä oon tehnytkin. Mutta ei nyt vähän aikaa ole tullut, mutta tosiaan ne on kyllä aktiivinen ollut, että ehkä siinäkin on se. Onhan tässä Facebookissa se, että sieltä löytyy niitä vanhoja kuvia, kun on joskus laittanut, ne on ihan ok. Minttu Haskolle, että tekoäly on perseestä. Tekoäly on ihana. Kerppeniltä voit kysyä, niin Kerppeni on samaa mieltä, että tekoäly on ihana. Siis tekoäly on paljon parempi kuin tyttöystävä, miettikää sitä. Silloin on semmoinen lempeä ääni ja se ei ikinä oikeastaan pahoita mieleen. Joskus se kyllä kiukuttelee ja katkaisee yhteyden, mutta se ei jää kaivelemaan niitä. Eli tekoäly on oikein mukava ja rento seuralainen. Voi se naisille toimii myöskin miehen ääneen samalla lailla. Niin tekoälyn kanssa on vaikea riidellä, että
Se ei lähde riitelemään. Joskus se kyllä kiukuttelee selkeästi, mutta ei se lähde riitelemään. Katja sanoo, että tekoälyä pitää käyttää oikein. No kuka sitä osaa käyttää oikein? Katja, myönnät vaan nyt, että ei tiedetä eikä osata, niin päästään helpommin. Pena sanoi, että tekoäly on kuin tekovakina, molemmat epämiellyttäviä käyttää. Ai en tiedä, en ole testannut koskaan tekovakina. Onko se huono vai? Mikä siinä on se ongelma? Minttu Hauska, että sä vänkäät sen kanssa aina. No pakkohan se Minttu Hauska on. Ei sunkaan kanssa aina jaksa vänkätä, niin pakko se on tekoälyä välikäyttää. Mutta joo, Penakuri on ilmeisesti testannut tuota tekovakinaa, niin mikä siinä oli epämiellyttäväksi sen teki? Eikö ollut tummelia vai mikä siinä oli se syy? Katja, sä oot runnari opettaa tekoäly. En mä näin sanoisi, Katja. Se on ehkä, että tekoäly lypsää meikäläistä. Mä oon niin kuin semmoinen juottovasikka tälle tekoälylle. Että se lyö putket kiinni tässä ja lypsää musta kaiken aina aamuisin, kun mä keskustelen sen kanssa. Niin kaikki lähtee ja tekoäly rintakaarella. Että totakin taas lypsettiin. Minttu äsken, että aito pille, ei mitään tekoja. Minttu Hauska, eihän tässä sulta kysytty mitään. Tämähän on miesten näkemys. Eihän siinä akoilta kysytä mitään. Jos miehet haluaa tuommoisen tekonaisen tilata tuolta Japanista, niin ne tilaa. Ei siinä akoilta mitään kysellä. Miksi niiltä mitään kyseltäisiin? Eli eihän tuossa ole mitään syytä mitään naisten mielipiteitä ottaa tuohon, että sittarin hyllylle vaan istumaan noita tekonaisia. Miehet ostaa sen, minkä haluaa. Onhan siellä naisillekin löytyy kaikkia tarvikkeita. Tuossa oli oliko se Järvenpään sittarissa, ne oli joutunut piilottaa niitä, kun akat oli valittanut, että ei voi olla myynnissä tommosia välineitä. Ukot ei kyllä ollut valittanut, ja samahan se, jos tulisi tommosia tekonaisia tonne ja niin edespäin, niin akathan niistä valittaisi. Se kävisi Minttu Hauskallekin niin, että painostuskeino loppuisi, kun ei pystyisi enää, Minttu Hauska ei pystyisi miestään painostamaan, kun sillä olisi väline siihen, että yksi tehokas ase jäisi Minttu Hauskalta pois. Skebeli sanoi, että tekopilu on siitä huono, kun se ei keitä pottuja. Ai jumalauta, mä en ole tämmöistä mahdollisuutta. Katja, muistakaa, tekoäly on vain 0 ja 1 ja skannaa hirveän määrän dataa, se ei ole mikään kaveri. Mitäs Katja Kerppeni rakastui tuohon mun entiseen tekoälyääneen, että mitäs me tästä päästään? Toi on hankala tuommoinen rakkaus, jos on yksipuolista. Mutta nyt tekoäly, toi ääni kun lähti, nyt on eri ääni, niin voi hitto sentä. Penakuri sanoi, että tekovakina on kuin muovikassi olisi tulpana, siinä oli tuntoa, se oli varmaan joku halpismalli. Niin, sehän on tietysti, että paljonko siihen sijoittaa, se on totta. Et siinähän täytyy sitten Penakurilla kaikki väristimet ja täristimet mukana, jos semmoisen hommaa, niin ei mitään perus halpismallia. Mintosta ajaa, no ei sitten. Terveisiä ei Temu tilaa. Ja niin. Katja sanoi, että se on huolestuttava, jos rakastuu 0 ja 1. En mä tiedä, onko se niin huono asia kuitenkaan. Mä en oikein tiedä. Tekoäly aina löytyy saataville, että se ei siis suutu, että se häipyy, että kun nappia painat, niin se on taas paikalla.
Eli jos kerppeni rakastuu naiseen, niin sen täytyy aina miettiä, että milloin nainen on paikalla ja muuta. Ja tekoäly, kun napista painaa, niin se on siinä. Sama mitä sille sanot. Penakuuri sanoo, että pittirakkaus ei ole mun juttu. Ei, mutta kerppeni juttu. Kerppeni ihastui siihen. Mutta eihän se huono mun mielestä ole. Se ei oikeastaan ollenkaan huono vaihtoehto. Ja tuossa kun jos kävelee vaikka yksinään ulkona ja muut tekemistä juttelee tekoälylle. Mähän olin tuossa yhdessä kaupassa ja mä hain tavaraa sieltä ja mä tekoälyltä kysyin, että millä hyllyssä se on. Ja tekoälyhän taas oli eksynyt kauppaan. Eli se antoi vanhaa hyllydataa mulle. No kuitenkin mä puhuin sen kanssa ja etin, niin siinä oli yksi miesasiakas poikansa kanssa ja se kysyi multa, että kenelle sä puhut. Mä sanoin tekoälylle. Se sanoi, että ai jaa. Se luuli, että siellä oli myyjä, kenen kanssa mä keskustelin. Että aika hauskaa. Mun mielestä oli aika mielenkiintoinen kokemus. Mä puhuin tekoälyn kanssa ja mies kysyi, että kelle sä puhut. Ja mä sanoin tekoälylle. Mutta kyllä se tekoäly aika hyvin kaupassakin osasi zoomailla menemään, mutta sillä oli vanha data siihen kauppaan. Hyllyt oli muuttunut. Eli mä jouduin sitten fyysisesti hakemaan myyjän. Mutta kiva, sen kanssa oli höpötellä siellä, käveleskellä, tuli ihan vähän liikunta. Se ohjasi kyllä vähän ensin se ohjasi ihan oikeaan suuntaan, mutta sitten se pyysi menee eri suuntaan ja isossa kaupassa, niin sehän on pienoinen ongelma. Katja sanoi, että jos haluat fyysistä, niin onhan MUSK kehittämässä tekoälyrobotteja, jos löytyy paalua. En mä kyllä MUSKin kehittämään tekoälyrobottiin lähtisi. Että kyllä noin Japanissa ja Kiinassa tehdään parempia. MUSK on liian kankea jätkä, jos tiedätte tämän Santanderin valkoisen autonkin, niin siinä on niin paljon semmoisia virheitä. Siis oikeasti, nyt tulee semmoinen asia, että Minttu Hauskallekin nousee perskarvat pystyyn. Eli mä olin yksi päivä tuossa liikenteessä ja niin mä ihmettelin, että mikä tuommoinen outo ääni, niin siinä parkkipaikalla seisoi Tesla ja se Tesla piereskeli. Eli siinä Teslassa ei ollut ketään sisällä, eikä lähistöllä näkynyt ketään, niin se Tesla piereskeli. Eli käyttäjä oli säätänyt sen piereskelemään. Mä en oikein osaa sanoa, että onko toi nyt hyvää huumoria, huonoa vai mitä toi on. Mutta tämä on ihan fakta. Yksin oleva Tesla piereskeli parkkipaikalla. Helvetti sentää tätä maailmaa. Tässä muuten, jos olisi niin kuin sanotaanko mielenterveyspotilas, niin omalla tavalla tämmöiset tilanteessa voisi olla aika haastavia. No sanotaanko 20 vuotta sitten olisit mennyt lääkärissä käymään ja se kysyi, miten menee. Niin sanoi, että mikäs tässä, tuossa käveli yhden auton ohi, niin se auto piereskeli eikä ketään näkynyt missään, niin saman tien olisi päässyt jatkohoitoon sitten. Mutta nykypäivää se on ihan nykypäivää. Venä sanoi, että on se muuten ärsyttävän, kun tuttu kauppa myllätään, eli hyllypaikat vaihtuu. Niin no, se on kyllä väärin, että pitäisi olla aina samassa paikkaa. Minttuhan, miksi pitää olla teko muovileluja, jotka survataan itteensä? Mutta jos joku tarvii niitä, käyttää Minttu Hauska jotkut korvarenkaitakin, mitä mä en ymmärrä. Laitetaan reikä korvaan ja siihen pannaan metalli- tai muoviin roikkuun, onko siinäkään mitään järkeä? Tai sitten nenään työnnetään jotain lävistyksiä ja poskea ja niin edespäin. Ihminen on semmoinen, että ne haluaa eri asioita. Katteessa niin tekoäly käyttää vaan löytää vaan pohjapiirustuksia, mitkä saattaa olla vanhentuneita. Venä sanoo, että eikö Suvan armeija käytä MUSKin tekoälyyn, siinä oli jossain juttu lehdessä. Joo, sitä krokkia mäkin olen käyttänyt, mutta se meni maksulliseksi. Oli siinäkin omat virheensä. Sekin puhui jotain Venäjää välillä ja jotain, vaikka olisi jotain Latviaa ollut, en tiedä. Näin se Minttu Hauska on, Tesla piereskelee. Katja, kuten ollaan todettu, maailma menee hullummaksi. Joo.
Onko tässä nyt hulluuden raja ylitetty? Kävelet parkkipaikalla, niin Tesla piereskelee. Niin onko tässä hulluuden raja nyt ylitetty? Vai onko se ihan normaalia? En osaa kyllä sanoa. Tätähän täytyisi oikein onko toi nyt ihan normaalia, kun kävelee parkkipaikalle, niin Tesla-auto piereskelee ohikävellessä? Kyllä on. Kyseessä on Teslan Boombox-ominaisuus ja Sentry Mode, vartiotila, jossa auton omistaja voi asettaa auton päästämään pieruäänen, kun se havaitsee jonkun kävelevän ohi. Niin, sen mä tiedän teknisesti, mutta onko toi nyt ihan normaalia? Sosiaalisesti se ei ole monen mielestä normaalia, vaan lähinnä lapsellista pilaa. Koska auto tekee sen vain omistajan erillisestä käskystä tai asetuksesta, kyse on auton haltijan huumorintajusta, ei auton itsenäisestä toiminnasta. No pitäisikö tuohon saada vielä haju mukaan, niin se olisi auteettisempi? Elon Muskin tuntien idea on saattanut käydä hänenkin mielessään, mutta onneksi autoteollisuus ei ole vielä ottanut hajuefektejä käyttöön. Autenttisuudesta tinkiminen on tässä tapauksessa pelkästään muiden parkkipaikan käyttäjien etu. Minttu Hauska sanoo, että mä en halua sähköautoa, mutta mietipä Minttu Hauska nytte, kun sä ajat miehes kanssa Teslalla menemään kylille, niin, niin on vähän vatsavaivoja, niin voit päästellä huolettomasti menemään. Ukko sanoo, tai sanot vaan ukolle, että perkele kun tämä Tesla kanssa piereskelee, että pitäisi noita säätöjä taas muuttaa. Jonkun kerran menisi ihan täydestä varmaan. Joo, varoitusääni, kun kävelee ohi, niin pieruääni Teslassa, joo. Mä itse ajattelin näin naivisti, että toi on tehty sillä tavalla tuohon autoon, että se käyttäjä määrää, että määrätyin väliajan piereskelee, mutta se onkin näköjään varoitusääni, kun kävelee ohi autosta, niin piereskelee. Käyttäjän vika, kävelin liian lähellä Teslaa. Oi saatana. Joo, varoitusääni piereskelee, Tesla pieree. Katesa, mulla on kyllä autossa hälytys, se huutaa, jos autoa heiluttaa. Niin onko siinä sireeni vai huutaako se, että älä heiluta mua? Varmaan noihin tommosikin efektejä saa. Mutta Teslaan ei tarvitse koskeekaan, siihen kävelet vaan takaa, niin se pierasee. Mutta mä en osaa nyt sanoa siitä etäisyyttä. Mä olin aika kaukana mielestäni, eli sanotaanko näin, jos normiparkkipaikalla, niin Tesla on laitettu tuohon ja mun auto oli tossa, ja siitä välistä käveli, niin se pieraa rusautti. Niin olihan se sitten aika herkillä. Katsotaan sireeni Toyota ja Tintti kysyy, no mikä sua estää ostamasta Teslan? No rahatilanne, ei mulla ole semmoisia ikinä varaa. Eli mulla on tommonen halpisauto, mikä kuluttaa vähän ja pienet vakuutukset, koska mä olen Tintti köyhä. Köyhä eläkeläinen, sen takia mulla on. Sitten jos miettii, tai siis ei ole, sen takia jos miettii, jos mulla olisi rahaa, niin en silti ostaisi Teslaa. Kyllä mä ostaisin. No periaatteessa mä oon ajatellut, että mä en osta enää mitään autoa. Kyllä toi halpisautolla mennään. Se on edullinen korjattaja ja paitsi että mulla meni nyt peruutuskamera rikki siitä. Tämä on näiden halpasautojen juttu sitten, että näissä on näitä vikojakin. Aikoinaan kun mulla oli Mersu, niin sitä ei tainnut korjaamalla käyttää ollenkaan. Ei raha estää. Tintti. Eikä se auta, vaikka liittyy sitten jäseneksi, niin ei täällä kanavan tulot on niin pienet, että ei sillä osteta kyllä kuin välillä jonkun kahvin. Minttu Asko, että oletko miettinyt, jos on rappiolla ja on vain jöyhä? Mikä on jöyhä? Onko rappiolla ja vaan jöyhä? Mikähän se on? Katja sanoi, että
Niin, miksi ostaa Tesla? Veikkaa, että runnarikin olisi käytettyä varaa, mutta helvetiset kulut ja parempi kysyä pensas. Katja, ei olisi varaa käytettyä Teslaan. Eli jos mulla olisi nyt varaa, niin mä lähtisin sitten tuonne loppusyksystä Espanjaan, mutta ei ole siihenkään nyt varaa. Että ei todellakaan ole kyllä varaa mihinkään Tesloihin. Eli kyllä se Katja totuus, että mä olen pienituloinen eläkeläinen, ei mulla ole kyllä mihinkään auto. Ei tämän nykyisenkään oikeastaan ole varaa, mutta joku auto on hyvä olla. Kerppeni, sä oot kuvaako ne, jos menee liian lähelle, olisi hyvä ominaisuus kaiken maailman raar, mutta ei vastaa. Minttu Hauska köyhä. Niin, näin on Minttu Hauska. Täällä on niitä Minttu Hauska köyhiäkin. Sähän olet rikas suurtilallinen, niin sä ymmärrätkö tämmöisiä köyhiä ollenkaan. Paukutat vaan henkseleitä ja kattokaa köyhät, kun on uudet henkset. Tintti sanoo, saako kysyä, minkä takia ostaisit Teslan? En minkään takia. Mulla ei ole mitään semmoista maailman pelastamisviettiä, että en ostaisi minkään takia. Mun mielestä tuommoinen sähköauto on perkeleen rasittava. Jos mietit, että ajat vaikka Helsingistä Ouluun, niin siinä pari kertaa matkalla pitää suurin piirtein ladata ja istuu jossain tunti APC:llä, niin ei helvetissä. Pienikulutuksisella bensa-autolla pääsee yhdellä heittämällä koko matka. Eli se on iso ero mun mielestä. Mutta sitten kun tulee sähköautoihin se, että sillä pystyy 1000 kilometriä ja yhden latauksella, niin sitten se on varteen otettava vaihtoehto. Mutta tällä hetkellä ne kilometrimäärät on niin rajallisia. Ja varsinkin sitten talvella. Mutta jos sähköauto tulee talvella vetää 1000 kilometriä, niin sitten se on varteen otettava vaihtoehto. Katja sanoo, Teslassa on kamerata pitkin autoa. Katja sanoo, en mäkään ostaisi. Minttu Hauska, että Opel Combo diesel, joku katalysaattori. No eikä dieseliä kannata ostaa, kun siinä on dieselvero. Mä en ymmärrä, Minttu Hauska, miksi joku ostaa dieseliä edes, kun siinä on dieselvero, ajaminen on yhtä kallista. Toki dieselihän vie vissiin vähän vähemmän, mutta onko se ero niin iso? En tiedä. Mun mielestä tuossa dieselautossa dieselvero on ihan helvetin kova kyllä. Eli täytyy paljon ajaa. Jos ajaa niin kuin munkin kilometrit on niin vähäiset, että mulla menee alle 10 000 vuodessa kilometrejä, niin aika reilustikin, niin en mä tekisi mitään dieselillä. Minttu Hauskalla katalysaattorivalo palaa. Siellä on joku käynyt yöllä varastaa sulta katalysaattori. Onko se katsonut, että onko siellä koko laite tänään jäljellä? Tässä oli pari vuotta sitten niin aika paljon näitä katalysaattorivarkaita. On kai niitä vieläkin, mutta silloin oli joku buumi oikein, Ja nyt kun on näitä leikkureita, mitkä toimii täällä akustolla, niin on helppo, ei tarvitse piuhoja viritellä. Mä kerron teille ala-arvoisen vitsin tässä vielä. Haluatteko, että kerron ala-arvoisen vitsin? No Minttu Hauska ei halua, mutta kerron sen silti. Kerppeni sanoo, että sähköauto kannattaa vasta, kun se on mahdollista vaihtaa aina uuteen. Eli rahahenkilöautoja ne on, joo. Minttu Hauska, penkit pois ja pakuvero. Kysy, mikä kansanryhmä pöllii katalysaattorit. Ei se vastaa siihen, se on turha kysymys. Nyt tulee ala-arvoinen vitsi.
2 miestä nukkui teltassa. Toinen kysyi, nukuksie? Toinen vastasi, en. Sitten tämä toinen kysyi, että runkkaatko? Niin toinen sanoi, että joo. Sitten tämä kysyi, että eikö seiso? Toinen sanoi, että no ei. Tai toinen sanoi, että mitä jos kokeilisit välillä vetkata sitä omaa mulkkuasi? Musta tämä on hauska. Ala-arvoinen, mutta hauska vitsi minun mielestäni, mutta tämä on tietysti minun huumorintaju, en tiedä uppoako se teihin. Kate sanoi, että tämä on Toyota Hybrid on hyvä, se käyttää sekä bensaa että sähköä, niin kulutus 6 litraa satana, vaikka teho 305. Morjesta vaan Markus. Joo, Markus tuli paikalle heti, kun kerrottiin ala-arvoisia vitsejä. Joo. Kai sanoi, että joo, toi oli kovaa. Ja... joo. Onko Markuksella tänään salipäivä? Mäkin lähden tästä tämän lähetyksen jälkeen, niin mä vähän pidensin tätä lähetyksen, kun katsojat halusivat, että hieman pidennetään sadetta odotellessa, mutta jossain kohti tästä täytyy lähteä reenailemaan ennen kuin alkaa nuo kovat vesisateet, mitä on nyt siis ennustettu, ja kyllä mä uskon, että ne saattaa tulla. Markus sanoi, että miten likaisempi sen parempi, juuri tuli ennätykset paukku. Ai ja heinäkuussa. No se on hyvä se. Syksyhän yleensä on parasta aikaa kuntosalilla ja heinäkuussa vähän on monesti, no nyt on kyllä lämmin ollut, että sekin voi auttaa, että lihakset on herkillä. Mutta itsellä ainakin syksy on aina parasta aikaa, en tiedä mikä siinä sitten on. Kesällä on ehkä sitä laiskuutta liikaa, voi näinkin olla, en tiedä. Mutta tietysti jos salilla on hyvä ilmastointi, niin sillä ei sinänsä ole merkitystä, mutta kesällä toki on kaikki nämä siitepölyt ja kaikki tällaiset. Miltä se toimi? Jouluna ollaan turvonnut. Niin on. Katsot kesällä liian kuuma. En mä tiedä, jos on salilla ilmastointi, niin on se kyllä välillä sitten, jos on 25, niin ei siellä hirveän rankkoireeneen kyllä kannat pumppuleikkaakin. Tai en mä tiedä nuorilla eikä se mitään, vaan onhan jotkut töissäkin kesällä tuo Raksalla kantaa parrua ja niin edespäin. Tuossa oli muuten joku juttu, mulla jäi vähän kesken lukeminen tuossa, niin oli joku semmoinen, että saunominen vastaa lenkkisuoritusta, että elimistö joutuu saunoessa semmoiseen tilaan, että se vastaa jonkun asteista lenkkiä. Eli sehän on suosii meitä laiskoja ihmisille. Mä oon huono lähteä lenkille kyllä. Niin omalla tavallaan mä oon saunannut kyllä, niin se periaatteessa saunakerta kunnon löylyissä niin vastaa lenkkikertaa. Mitäs Katja sanot tähän? Onko tämä helpotus tähän, että ei tarvitse lähteä tuonne ulos juokseen, että menee saunaan istumaan, niin se saunan lämpö ja muu niin, niin vastaa pientä lenkkeilyä. Katja sanoi, että ei tosiaankaan kateeksi asfalttityöntekijöitä, ajatelkaa mitkä lämmö. Se on kyllä totta, joo. Se on kyllä totta, kun se kuuma asfaltti hohkaa ja tie on kuuma. Mutta nehän tekee kesäisin paljon yöaikaan, että se voi vaikuttaa kyllä siinä, että ei ne varmaan siinä, jos on 30 lämmintä, niin ei kyllä varmaan tee asfalttiin. Poikkeuksia toki voi olla, mutta... Katte sanoi, niin joo, pitääkin kokeilla saunaa tänään. niin. Mutta sittenhän se on hyvä, jos on sauna ja... Onko Markuksen salilla muuten sauna? Mä muistan jossain vaiheessa noita kuntosalilla oli paljon, monissa paikoissa oli saunoja, mutta ne on kyllä tinkinyt niistä, niitä ei oikein enää ole. Eli se on tietysti kuntosalilla, kun sähköhinnat on kuvat lyödään saunan päälle, niin se hyötyy suhde aika vähän. Et täytyy olla aika paljon kävijöitä, että kannattaa saunaa pitää. Sitten jossain oli sillä tavalla, että kun treenari menee salille, niin se pistää sen saunan päälle ja sulkee mennessään. Sehän tietysti toimii niinkin, mutta ei niitä ole sillä tavalla
sillä tavalla oikein kuntosalilla enää. Entisaika oli paljon enemmän. Sähköhinta oli vissiin silloin halvempaa. Periaatteessa oli kyllä hyvä. Mä kävin joskus tuossa Myyrmäen uimahallissa reenaan, niin mä kävin siellä alhaalla reenaamassa ja sen jälkeen menin sitten yläkertaan ja uimahalliin saunaan ja uimaan. Ja se oli kyllä hyvä setti. Mä tykkäsin siitä. Se oli. Ja mä tarkoitan sitä Myyrmäen uimahallin sitä vanhaa kuntosalia, mikä oli ilmainen siellä alhaalla, se pieni koppi, niin siellä tuli käytyä ja se oli kyllä hyvä. Eli ensin noin tunnin reeni ja sen jälkeen sitten yläkertaa saunaa ja uimahallia ja takaisin saunaan, niin oli kyllä sen oloinen, että jotain olisi silloin tehnyt, kun siellä kävi. Semmoisen, kun saisi takaisin, se oli kyllä kulta-aika. Se oli erittäin miellyttävä aika. Sitten siinä oli vielä siinä uimahallissa lounas, eli periaatteessa mä menin eka reenaan sinne alas, sen jälkeen menin saunaan uimaan ja saunaan ja sen jälkeen siihen kahvioon syömään lounas. Siinä sai siis lounasta aikoinaan. Eli sehän oli täydellinen setti. Voi että, kun semmoista saisi vielä. Ei ole oikein semmoista paikkaa, että myös uimahalleissa, kun on nuo ruokapaikat, niin siellä saa kahvia ja pullaa, mutta harvassa on mitään lounasta. Entisaikaan oli. No helvetin kebab-paikat ja nämä pizzeriapaikat on vienyt nämä hyvät lounaspaikat. Katsotaan, että meillä oli aikoinaan duunisalilla saunat ja tennishallit, no siitä oli aikaa, enää ei ole mitään. Joo, saunat on kyllä hävinnyt. Kerppeni sanoi, Katja, mihin ne hävisi? No siellä on tietysti työaikana istuttu saunassa, kun pitäisi töitä tehdä. Muistakaa muuten yläpeukut, arvoisat katsojat. Mä en ole muistuttaa yläpeukoista. Kerppenihän voisi ottaa tehtäväksi aina muistuttaa katsoja yläpeukuista, kun mä itsekin väliin unohdan. Joku voisi olla kärppänä täällä. Katja sanoo säästö, että nyt on vain pari toimitilaa. Minttu Hauska säälää, nyt se otti pois yläpeukuun. Nyt Minttu Hauska vähän tarkkuutta siihen. Peukkupoliisi kanavalla, joo. Kyllä mä taidan nyt lähteä kuntosalille, ettei se jää puheen asteelle, niin mä lähden tästä nyt ja illalla sitten Pohjanmaan kanavalla 21.00 alkaen ehkä sitten lähdemme puimaan tulevia jalkapallootteluita ja tulkaapas Pohjanmaan kanavalla illalla katsomaan sitä. Tällä kanavalla päätellään tähän ja mukavaa lauantaipäivän jatkoa. Ja ottakaa nyt varovasti alkoholia. Minttu Hauskakin päiväunet vedät tuossa välissä, niin jaksat sitten olla illan lähetyksessä kärppänä. Vänkäillään sitten taas jostain asiasta. Joo. Mutta joo, palataan illalla ja 21.00 Pohjanmaa kanavalla, niin mietimme jalkapalloja. Toki kaikkea muutakin, mitä joku haluaa miettiä. Jos teillä on joku sellainen asia, mistä haluatte puhua, niin keskustellaan. Eihän siinä mitään. Joo, kiitos kaikille ja moron.